No niin, Petri, ole hyvä. Kiitos. No niin, tervetuloa tän iltaiseen analyysisessioon. Meillä on tänään ohjelmassa yksi Shakki-historian ehkä voi sanoa menestyksekkäimpiä mestareita, Vasili Smyslov. Smyslovin ura kesti huipulla, Shakkimaailman huipulla kesti yllättävän pitkään, voi sanoa takaraan 40 vuotta. Mun mielestä se alkoi oikeastaan Groningenin turnauksesta toisen maailmansodan jälkeen vuodelta 1946. Hän oli silloin, mitä mä sanoisin, tuosta 25-vuotias. Se oli, jos oli 20 pelaajaa siinä turnauksessa, se oli ensimmäinen yhteinen tämmöinen iso maailmanturnaus toisen maailmansodan jälkeen. Sen voitti Botvinnik, kakkoseksi tuli Max Oive ja kolmanneksi tuli yllättäen tämmöinen nuori pelaaja kuin Vasili Smyslov Moskovasta. Jatku, Smyslovin ura jatkuu aivan maailman huipulla, maailmanmestareita myöden. Hän on kohdannut kaikki Kasparoviin asti. Ja se päättyi oikeastaan siihen, voi sanoa, ehdokas finaaliin vuonna 1984, jolloin hävisi Kasparoville 8,5-4,5 nimenomaan tässä kandidaattifinaalissa. Sitten Kasparovin ura lähti siitä sitten otteluihin Karpovia vastaan. Smyslovilla se oli viimeinen kosketus maailmanmestaruuteen. Kukaan pelaaja ei ole tällaista uraa pystynyt tekemään. Ja kaiken lisäksi, jos muistetaan, että hän vielä viimeisenä vuosina, jolloin hän näkönsä oli erittäin paljon heikentynyt, niin hän oli loistava loppupelitehtäviä laatija. Eli kaikella kunnioituksella, niin jatketaan tästä. Panu, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Mä oon aika moisen kalvoaineiston tästä onnistunut keräämään, ja mä puhun nyt tänne niin kuin kameran suuntaan enimmäkseen, suokaa anteeksi yleisö. Se mitä olemme nähneet. ja kestätte edelleen tilanteen. Niin, ihan niin kuin Petri sanoi, niin Smyslovin ura on melkoinen. Mäkin niin kuin innostuin Smyslovista niin kuin tätä aineistoa tehdessä tässä niin kuin yhä enemmän ja enemmän, kun me ollaan totuttu, että näitä niin kuin vanhoilta, joita meillä oli Alijehinin hyökkäyspelit, Taalin hyökkäyspelit, Bronsteinin aggressiivinen pelinkäsittely, sitten taas niin kuin Petrosian oli loistava puolustaja ja asemallisten uhrauksien tekijä, mutta Smyslov on jossakin siellä välissä. Ja Smyslovin tämmöinen yksi johtoajatus ja tämmöinen niin kuin taikasana hänen kohdallaan on harmonia. Eli häntä pidetään, tai hän niin kuin itse tuo nimenomaisesti esille harmonian merkityksen shakissa ja myös musiikissa, missä hän oli erittäin vahva laulajana. Ja olisi saattanut, jos tilanteet olisi mennyt hiukan toisin, niin jäädä tai niin kuin mennä laulajan uralle eikä shakin uralle. Siinäkin sattumalla oli osuutta asiaan. Lähdetään katsomaan tätä aineistoa läpi. Muutama Solttisin kirja lukenut hiljakkoin. Solttisilla on hyviä näkemyksiä. Yhdessä kirjansa alussa, missä hän käsittelee näitä tämän aikakauden mestareita, niin hän puhuu sattuman merkityksestä ja onnen merkityksestä. Nämähän on tietysti aina hyvinkin spekulatiivisia asioita, tämmöiset mitä jos -tyyppiset asiat. Mutta Bronsteinhan oli erittäin lähellä tulla seitsemänneksi maailmanmestariksi vuoden 1951 MM-ottelussa, ehkä jopa vain yhden siirron takana oleva asia. Smyslovhan oli maailmanmestarina varsinaisesti vain yhden vuoden, mutta hän pelasi 3 MM-ottelua Botvinnikia vastaan. Hän olisi ihan yhtä hyvin voinut olla 6 vuotta vähintään maailmanmestarina, jos hän olisi voittanut sen 12-12 päättyneen vuoden 54 ottelun jo. Geller, Averbach, Taimanov, jotka on melkoisia kiintotähtiä shakkitaivaalla, niin he eivät koskaan päässeet MM-otteluun asti. Ja sekin oli hyvin pienistä asioista kiinni. Semmoinen shakkitähti kuin Bronstein, niin sodan aikana hän jätti
Babi Jarin kaupungin toisen maailmansodan aikana vain tunteja ennen kuin saksalaisten hyökkäys iski sinne ja kaikki yhteydet katkesi. Hyvin pienestä kiinni, ettei hän jäänyt sen taistelun jalkoihin. Auerbach ja Geller väisti sotilaspalvelun vähän niin kuin sattuman kautta ja loistivat sitten shakkitaivaalla. Taimaanov poistui ihan viime hetkellä Leningradista ennen kuin 900 päivän piiritys alkoi. Bronstein, jonka isä oli neuvostojärjestelmässä katsottu kansanviholliseksi, niin hän halusi matemaatikoksi, mutta hän ei päässyt yliopistoon tämän sukutaustansa vuoksi, joten hänestä tuli aivan loistava shakin pelaaja. Smyslov pääsi koelaulu finaalivaiheeseen Bolshoi-teatteriin, mutta hän edellisenä iltana menetti äänensä eikä pystynyt laulamaan, joten hän jäi shakin pelaajaksi, mikä onni meille. Taimaanov on sanonut, että jos hänet olisi pakotettu valitsemaan shakin ja musiikin välillä, niin hän olisi valinnut musiikin. Ja Auerbach olisi valinnut tieteellisen uran, ellei sattumalta eräs Internationalissa häntä päin ottelu olisi kellistänyt hänen edukseen vertailuja. Ja kun Keräsiltä kysyttiin, miksei hän voittanut maailmanmestaruutta, niin hän viittasi Taalin vuoden 59 Internationaliin ja totesi vaan, että ei tuommoista tuuria vastaan pysty millään taistelemaan. Aivan mahdotonta. Smyslovin hyvä tuuri alkoi oikeastaan jo ennen hänen syntymäänsä, sillä hänen vanhempansa muuttivat Moskovaan vähän aikaisemmin. Jos hän olisi syntynyt ja elänyt syrjäseudulla, niin hän tuskin olisi koskaan tullut loistavaksi shakin pelaajaksi. Hän on vähän niin kuin ehkä onnekkaasti harrasti tämmöistä Lapta-nimistä muinaista venäläistä pallopeliä, joka on vähän sukua baseballille. Ja sillä tavalla hän on niin kuin nuoresta alkaen hyväkuntoinen fyysisesti, mistä on tunnetusti erittäin paljon iloa shakin pelaajalle. Lapta teetos. Lapta, joo. Vasili syntyi tämmöiseen keskiluokkaiseen perheeseen, Vasili Osipov Smyslov, hänen isänsä oli silloin jo 40-vuotias. Insinööri Gotsnakilla, joka oli valtiollinen painotalo ja siis oli jo Aleksanteri ensimmäisen ajoista painanut seteleitä. Sinänsä aina mielenkiintoinen alue. Hänen isänsä Vasili Osipov oli tuommoinen 2-tonninen pelaaja, ensimmäisen luokan pelaaja, silloin ei ollut mestariehdokas luokkaakaan vielä. Ja hänellä oli yli 100 shakkikirjan kirjasto, mikä oli tietysti tavaton harvinaisuus sen ajan Neuvostoliitossa. Ja hänellä on vyöllään Aljehinin turnauspelistä Aljehinin päänahka vuodelta 1912 St. Petersburg Chess Society -tournamentista. Eli se toi peli siis löytyy jo? Se löytyy ihan Chessbasen kannasta. Aha. Jopa. Kun osaa etsiä. Vasili paitsi innostui shakista nuorena, niin kotona tarjottiin myöskin pianonsoiton opetusta ja lauluopetusta. Heillä oli levysoitin, mikä oli myöskin yksi harvinaisuus. Ja tämä harmonia, joka oli sitten hänen johtoajatuksensa, niin on ollut hyvin, hyvin vahvasti läpi hänen elämänsä. Hän sai myöskin musiikista lohdutusta tappion hetkillä, ja hän purki niitä tappioiden pettymyksiä musiikin kautta, ihan niin kuin Taimaanovkin teki. Vasili on aina ollut uskonnollinen, ei mitenkään siis sillä tavalla niin kuin näkyvästi ja räikeästi, mutta vähän ennen kuolemaansa hän oli Sosonkon haastattelussa, ja siellä hän tunnusti, että hän on aina ollut Raamattu mukana. Hän kävi nuoruudessaan tässä Cathedral of Christ the Saviorissa lapsena, mutta silloin kun hän oli 10-vuotias, niin tämä katedraali tuhottiin. Hän on kysytty, että onko hänessä juutalaista verta, ja hänen äitinsä niin kuin väitetään olleen juutalaista sukujuurta, mutta Smyslov pikemminkin niin kuin on ollut itse sitä mieltä, että isän puolelta tulee tätä. Osipovhan on niin kuin tähän suuntaan viittaava nimi myöskin. Mutta hän ei halunnut tutkia sukuaan, jos sieltä tulisi vaikka Iivana Julma tai jotakin muuta vastaan. Hänellä oli tämmöinen uskomus. Mulle tuli ihan uutena, että Smyslovilla on myöskin
isoveli, 18 kuukautta vanhempi, joka ehti valmistua insinööriksi sodan alkaessa ja hän palveli Everstin arvolla toisessa maailmansodassa. Veljeksillä oli hyvät välit, mutta he olivat sitten kuitenkin niin kuin jollakin tapaa etäisiä. Vasili oppi Sakin säännöt 6-vuotiaana isältään, pelasivat perhepiirissä. Ja sieltä oikeastaan tulee sieltä hänen isänsä kautta niin kuin tämä arvostus yksinkertaisiin asemiin, jossa yksittäisen upseerien niin kuin merkitys ja painoarvo ja niiden niin kuin ominaisuudet on tullut erittäin hyvin esille. Tämä iso shakkikirjasto, mikä hänen isällään oli, niin Vasilihan luki kaiken mahdollisen, mitä ikinä vaan löytyi. Tuossa kuvioasemassa, joka on vuodelta 1947, Valkea löi ratsulla tuonne G6, ja Vasili löikin takaisin F-sotilaalla, eli ei keskustaan päin, vaan toisin. Minä pärjään kyllä tällä valolla, jos te pärjäätte. Joo, näkyy teksti paremmin. Näkyy teksti paremmin, joo. Ja Vasili löi siis tuonne G6 F-sotilaalla takaisin, eli ei keskustaan päin. Vasili sitten kertoi myöhemmin, että hän oli siis seurasi oppia, mikä löytyi tästä Tarrasin kirjasta Die moderne Schachpartie. Aronin ei ollut koskaan kuullutkaan tämmöisestä kirjasta, että tällä tavalla tätä oppia ja hyötyä sitten tuli. Vasilin oma ensimmäinen shakkikirja niin on palkinto hänen sedältään, joka oli kirurgi, toisen luokan pelaaja Kirill. Hän kirjoitti tähän kirjan omistuskirjoituksen ottelun voittajalle ja tulevalle maailmanmestarille Vasia Smyslowille 29.5.1928. Vasililta ei ole semmoisia niin kuin ihan lapsuuden ajan turnaussuorituksia. Isä vähän suojeli poikaansa ja katsoi, että poika on henkisesti valmis tähän niin kuin kilpailuelementtiin ja taisteluun shakkilaudan äärellä ennen kuin päästi sitten pojan irti. Sen takia niin kuin shakki oli Vasilille niin kuin harrastus muiden harrastusten joukossa aika pitkään, mutta sitten vuonna 1935 Moskovan turnauksessa isä vei Vasilia sitten katsomaan sinne säännöllisesti, ja Vasili seurasi herkeämättä, miten niin kuin Lasker ja Capablanca pelaa ja käyttäytyy laudan ääressä. Hän käyttäytyivät hyvin eri tavalla. Sitten vielä Lasker oli kuin liimattu lauta ja Capablanca sitten taas kuljeskeli siirtojensa välillä. Ja niin kuin tämän jälkeen niin kuin shakki oli se ykkösasia ja ei Kaissa päästänyt enää Vasili Smyslovista irti. Siinä on vähän kuvaa hyvin varhaisista vaiheista, 38, siis 17-vuotias Vasili Smyslov, ja sitten tuolla oikealla puolella muutaman aikalaisensa kanssa jostakin 30-luvun loppupuolelta. Piirteitähän näkyy toki näihin niin kuin vanhempiin kuviin näistä jo. 38 Neuvostoliiton nuorten mestaruus oli semmoinen niin kuin ensimmäinen läpimurto, mistä toi kuvakin on sieltä turnauksesta. Se pelattiin Leningradissa, Third All Union Children's Tournament. Smyslov oli ekan luokan pelaaja siinä vaiheessa ja sai sitten samana vuoden lopussa mestarin titteli. Ja mestarin tittelihän oli jotakin huomattavasti paljon enemmän kuin se on tänä päivänä. Urheilun mestari Neuvostoliitossa. Hän oli kämppäkaverina vuotta nuorempi kundi siinä, jonka nimi oli Averbakh, joka nimi tunnetaan myöskin sitten vahvasti jatkossa. Smyslov sai alkukilpailussa täydet 5-5 ja finaalissa 8-10 ja voitti näin Neuvostoliiton nuorten mestaruuden. Hänen kämppäkaverinsa voitti sen vuotta nuorempien mestaruuden ja sai ensimmäisen luokan tittelin silloin nuorimpana koskaan siihen mennessä, eli 16-vuotiaana. Kertoo tietysti vähän sitä
eroa, mitä meillä on niin kuin nykyaikana nuorten shakkiin, vai mitä Sauli? Joo. Nuori Sauli. Niin, sekin. Niin näin. Intiasta vähän just aina välillä kuulee jotain juttuja. Näinpä. Tässä on 38 vuoden kisasta ryhmäkuva ja Vasili on itse asiassa tuolla keskirivissä kolmas vasemmalta. Onko tässä niin kaikki osallistujat? No siis varmaankin näin, joo. Tai eihän tämä kuva tietysti sitä kerro, mutta... Ei, mutta siis tuommoinen määrä ihmisiä. Joo. Mutta siinä on monta ikäpolvea? No, tuli 184 miljoonaa ihmistä silloin. Joo. Niin ja siis shakkihan oli hyvin, hyvin suosittua. Sitten vuonna 1940 Vasili osallistui ensimmäisen kerran Neuvostoliiton mestaruusturnaukseen ja menestys oli häikäisevä. Hän tuli heti pronssille ensimmäisessä esiintymisessään Lilienthalin ja Bondarevskin jälkeen. Ja taakse jäi tämmöisiä shakkinimiä kuin Keres ja Boleslavski ja Botvinnik ja Makogonov, josta kuullaan sitten myöskin myöhemmin lisää. Ja hän hävisi vain yhden pelin. Ja pistemäärä oli 13-19, eli todella, todella kova startti tälle alueelle. Ja Vasilihan pelasi 19 Neuvostoliiton mestaruusturnausta kaiken kaikkiaan, mikä on myöskin niitä suurimpia määriä, mitä löytyy. No joo, vuoden 1940 Neuvostoliiton mestarin piti niin kuin paikallisissa pohdinnoissa sitten olla se henkilö, joka haastaa Alijehinin MM-otteluun. Mutta kun Lilienthal ja Bondarevski jakoivat sen voiton, niin heidän piti alun perin pelata uusinta ottelu, mutta se sitten paisui tämmöiseksi top 6 turnaukseksi. Kerrotaan siinä olleen Botvinnikilla paljonkin sormiaan pelissä, jotta hän itse pääsi sitten myöskin tähän absoluuttiseen mestaruusturnaukseen mukaan. Hänkin oli kiusattu siinä perin aikana tupakalla. Niin. Näin myös. Smyslov aloitti tämän huonosti, mutta osoitti semmoista niin kuin erinomaista sitkeyttä puolustuspelaamisessa. Ja tämän turnauksen perusteella sitten Smyslovista tuli Neuvostoliiton suurmestari. Ja 50-prosenttinen tulos, eli 10-20 tässä joukossa, siis missä oli Botvinnik, Keres, Smyslov, Boleslavski, Lilienthal ja Bondarevski, niin on itse asiassa erittäin, erittäin hyvä tulos, kun Botvinnik oli varsin ylivoimainen sitten tässä yhteydessä. Mutta sitten nämä MM-otteluhaaveet karjuutui, koska 2 kuukautta myöhemmin Hitler sitten hyökkäsi Neuvostoliittoon ja shakki sai jäädä taka-alalle. No sotavuosina, jos muistellaan niin kuin Eurooppaa, niin pelaaminenhan loppui hyvinkin paljon, pitkälti, mutta Smyslovin osalta tilanne kehittyi vähän eri tavalla. Smyslovin näkö oli kohtalaisen huono jo niin kuin varhaisella iällä, ja tällä perusteella hän vältti asepalveluksen. 22.6.1941 alkoi operaatio Barbarossa, Saksa hyökkäsi Neuvostoliittoon. Silloin oli turnauksia tietysti käynnissä, niitä yritettiin pelata loppuun. 4 kuukautta myöhemmin Smyslov, joka opiskeli siis Moskovan ilmailuinstituutissa, niin evakuoitiin. Ja koko instituutti evakuoitiin Almaataan Kazakstaniin, ja tämä evakkoretki kesti 37 päivää, tämä matka. Miten tämä instituutti liittyy siihen? Siis Smyslov opiskeli tässä ilmailuinstituutissa, ja hän kulki sen mukana. Ja matka kesti tosiaan 37 päivää, päätyi asuntolaan, jossa oli 8 hengen huoneet. Alkuun olot oli ihan hyvät, mutta vähitellen puute sitten alkoi iskeä sitten oloihin. Shakin pelu jatkui Moskovassa, Moskovan mestaruusturnaus marras-joulukuussa 1941.
pelattiin vain joitakin kilometrejä etulinjasta hyvin, hyvin lähellä. Ja alkukierroksilla ilmahälytyksen tullessa niin kellot pysäytettiin ja painuttiin pommisuojaa, mutta sitten myöhemmillä kierroksilla niin jatkettiin vain pelaamista. Eli Sakin voima on ollut hyvin, hyvin mahtava. Smyslov niin näinä aikoina niin piti paljon luentoja ja simultaaneja pääasiassa sairaaloissa ja niin kuin ruokapalkalla, jos nyt näin voi sanoa. Eli sai palkakseen ruokaa näistä opetuskeikoista. Ja tämä koko niin kuin idea on Boris Weinsteinin ollut aikanaan, joka silloin oli tämän Shakki ja Tammi osuuden All Union puheenjohtaja sotavuosina 1942-1945. Sitten vähitellen alkoi turnauksia sitten syntyä 1942 Sverdlovskissa. Rocklin organisoi mestariturnauksen, jossa oli niin kuin kaikki liput myytiin loppuun huijauksessa, mutta pelisalissa ei juurikaan ollut katsojia. Ja tämä selittyi sillä, että kun osti pääsylipun shakkiturnauksen, sai myöskin palan leipää. Ja tämä osoittautui tämän lipun myynnin avaintekijäksi. Ja sitten kesällä 1942 Myslov palaa jo Kazakstanista Moskovaan, eli se hänen evakkoretkensä on alle vuoden mittainen sitten kuitenkin. Ja kun muistetaan, kuinka pitkä toinen maailmansota oli, niin hyvin niin kuin tässä mielessä vähällä hän selvisi. Ensimmäinen niin kuin suurmestariturnaus pelattiin sitten kesällä 1942 Kuibyshevissa tai Samarassa, niin kuin tämä nykyään tunnetaan. Ja siellä oli sitten Lilienthal, Boleslavski, Alatortsev, Abramov, Sokolski, Mikenas, hyvin, hyvin vahva setti mukana. Ja järjestelytoimikunnassa oli muun muassa Dmitri Shostakovits. Ai se pelasi shakkia? Se oli pinnokas shakin pelaaja. Silloin jalkapalloon liittyvä hyvä pianokappale, niin siltä voisi vaikka shakkia. Joo, aivan. Avajaisissa oli 700 henkilöä. Yleisöä. Samaan aikaan Saksa piti yllä massiivista operaatiota Volgalla. Ja pelipaikka oli 200 kilometrin päässä Stalingradista. Lev Abramov hän oli töissä tehtaassa ja hän pelasi niin kuin työpäivän jälkeen. Ja hänellä oli tavoitteena kaksi tavoitetta. Yksi, hän ei nukahda pelin aikana, koska päivät oli raskaita ja pitkiä. Ja toinen oli, ettei pelejä menisi kuoreen, koska ne pitäisi pelata työajalla, mikä ei ollut niin kuin mahdollista. Ja hän tässä nukahtamattomuudessaan melkein onnistui. Hän nukahti pelissään Lilienthalia vastaan, saatuaan ensin hyvän aseman ja voitettuaan sotilaan. Ja sitten kun hän niin kuin heräsi siitä ja tajusi, mitä on tapahtunut, hän välittömästi tarjosi tasapeliä, minkä Lilienthal myöskin hyväksyi välittömästi. Smyslov aloitti vähän hitaasti, mutta sai sitten 8-11 ja sai palkinnoksi 700 ruplaa. Syksyllä 1942 sitten Moskovassa aletaan jo järjestää, se on niin kuin aika normaalia, että shakkiturnauksia järjestetään. Ja marraskuun 7. päivä Moskovan mestaruusturnaus, niin Smyslov voittaa sen pistemäärällä 12-15, taakse jää Boleslavski, Kotov, Lilienthal, Panova, Kaan, Isichin ja niin edelleen. Bulletinin painos on 1500 kappaletta, joka oli melkoinen saavutus sota-aikana, että saatiin paperia näin paljon. Ja tarinan mukaan niin Molotov oli myöskin siis kiinnostunut shakista ja hän oli soittanut turnausjohtajalle, että no mitkä se oli päivän tulokset. Ja kun hänellä oli valjennut, että siellä on Molotov toisessa päässä puhelinta, niin hän oli sitten hyvin niin kuin tarkasti raportoinut. Ja Molotov oli sitten puhelun lopuksi kysynyt, että onko jotakin tarpeita turnauksella ja todennut, että heillä ei ole paperia tarpeeksi bulletiineja varten. Niin sitten toimitettiin 1500 arkkia joka päivä bulletiinin painamiseksi. Sverdlovskissa, Jekaterinburgissa, Botvinnik voitti, Smyslov oli 3.–4. Moskovan mestaruus, Smyslov toinen Botvinnikin jälkeen, Neuvostoliiton 13. mestaruus,
Smyslov toinen Botvinnikin jälkeen, ja Moskovan mestaruus 44-45 Smyslov voitti. Mutta Botvinnik näkyy hyvin vahvasti näissä, niin kun, nimenomaan näin, että niin kun Botvinnik sitten Smyslov tämän aikaisissa turnauksissa. Sodan jälkeen shakkiaktiivisuutta paljon, en lähde noita luettelemaan sen pidemmälle läpi, mutta täällä on tämä merkittävä turnaus, minkä Petrikin tuossa aluksi mainitsi, tämä Groningenissa pelattu Staunton Memorial. Staunton Memorial oli itse asiassa Smyslovin ensimmäinen turnaus ulkomailla. Tämän pääsi näin niin kuin vahvaksi pelaajaksi pelaamatta missään muualla kuin Neuvostoliitossa. Tulokset oli vakuuttavia. Botvinnik voitti 14.5/19, Oive jäi puoli pistettä, mutta Smyslov oli sitten kolmas ja jätti taakseen Neidorfin ja Sabon ja monia muita. Tähän myöskin palveli sitten, tämä pelattiin 4 kuukautta sen jälkeen, kun Aljehin oli kuollut, ja tämä palveli jonkinnäköisenä niin kuin epävirallisena kandidaattiturnauksena. Tuossa näkyy noi päivämäärät, ja ideana oli, että pelataan nelinkertainen turnaus sitten, johon osallistuu Oive, Reshevski, Fein, Botvinnik, Smyslov, Keres ja sitten Groningenin ja Prahan voittajat, turnausten voittajat, jos ne eivät ole edellä mainittujen joukossa. Mutta se Prahan turnaus jäi sitten niin heikoksi, Neidorf voitti sen ylivoimaisesti, mutta sitten kaiken näköisten suhmurointien kautta niin Neidorfia ei sitten hyväksytty tähän joukkoon kuitenkaan. Joukkohan on hyvinkin samanlainen kuin vuoden 1938 Avro-turnauksen porukka. No sieltä Capablanca ja Aljehin oli kuolleet sittemmin. Salo Flor alkoi liukua pois Shakin parista. Ja Smyslov oli oikeastaan ainoa niin kuin uusi pelaaja varsinaisesti tällä tasolla. Ja hän oli hankkinut kannuksensa nimenomaan sodan aikana. Painaan jäi pois periaatteesta Avro-turvasta. Joo. Vain ja Keres puuttu niin kuin kärkipelaajista sitten, jotka olisivat voineet olla mukana. Ensin pelattiin 5 tuntia, 2-7, 1,5 tunnin ruokatauko, sitten kuoripelejä 2 tuntia illalla. 4 päivää oli varattu jatkoistuntoihin kuoripeleistä, 3 vapaa-päivää. Ja oli 20 pelaajaa, 19 kierrosta, ja tämä oli oikeastaan niin kuin ensimmäinen kerta, kun Neuvostoliitosta oli enemmän kuin 1 pelaaja liikkeellä. Että se oli ollut pitkälti niin kuin Botvinnikin showta olla aikaisemmin edustamassa lännessä, mutta nyt oli peräti 5 pelaajaa sitten. Eli tuo kesti joku 1,5 kuukautta koko. Kyllä. Joo, silloin ei ollut kiirettä sillä tavalla. Että tilanne oli. Pelaajilla nykyään ei ole kiirettä. Panoin yhden kommentin. Joo, totta kai. Groningenissa taisi olla pelaamassa Ruotsista oli Stolz ja Lundin. Joo. Ja se oli semmoinen asia, merkittävä siinä mielessä, että samaan aikaan oli Kööpenhaminassa, oli toi Pohjois-Pohjanmaan mestaruusturnaus. Joo. Ja siellä oli Kaila, Pöök oli taas määrätty tuonne Leningradiin pelaamaan, koska siellä oli semmoinen ystävyysturnaus Leningradin tiettyä sakkikerhoa vastaan, jolloin Pöök, Stolz ja Lundin oli pois Pohjois-Pohjanmaan mestaruusturnauksesta ja Kailalle aukeni silloin ura voittaa niin kuin Pohjois-Pohjanmaan mestaruus. Hänen taitonsa ei varmaan siihen olisi riittänyt kyllä, jos nämä 3 olisi ollut mukana. Joo. Näin. Joo, siis tämmöisiä niin kuin kytkentöjä löytyy, aika hämmästyttäviäkin. 13 kierroksen kohdalla, siis 19 kierrosta pelattiin, niin Botvinnik johti pisteellä Oivea ja sitten Smyslov ja Sabo oli 2 pistettä jäljessä. Mutta kävi niin, että Botvinnik hävisi 2 seuraavaa peliä ja Oive meni pisteellä ohitse. Ja Smyslov oli sitten pisteen päässä Botvinnikista. Ja Botvinnik oli aika alamaissa sitten näiden 2 tappion jälkeen ja he käveli sitten Smyslovin kanssa yhdessä seuraavalle kierrokselle ja Botvinnik niin valitteli, että no siinä meni turnausvoitto. Niin Smyslov oli todennut, että kun hän on vain 2 pistettä jäljessä Oivesta, niin hän voittaa sitten turnaukset, jos sua ei kiinnosta. Ja Botvinnik tästä sitten otti vähän niin kuin terästystä otteisiin ja voitti sitten turnauksen.
Smyslov oli niin kuin varmin pelaaja Groningenissa, hän hävisi vain yhden pelin, mutta sitten hukkaili huolimattomuuttaan useita puolikkaita. Tunnettu on Bernsteinia vastaan torniloppupelissä, missä vanha hyvä pappiansa pääsi purasemaan, ja Lundinia vastaan oli niin kova aikapula, että hän vaan sit jäi toistamaan asemaa, vaikka siinä oli niin kuin yhden siirron suora voitto jatko olemassa, mutta aika ei riittänyt siihen. Siinä muutama kuva nuoresta miehestä, 25. Smyslovin vaimo Nadeca, niin hänhän seurasi Vasilin mukana turnauksissa. Ja he tapasivat vuonna 1948. Nadeca oli 3 vuotta Vasilia vanhempi, ja he olivat aviossa yli 50 vuotta. Nadeca oli aikaisemmin ollut avioliitossa, ja hänen ensimmäinen miehensä kuoli Stalinin puhdistuksissa 40-luvun alussa. Nadecalla oli poika ensimmäisestä avioliitosta, joka siis kirjassa lukee, että pääsi nuorten MM:ään asti. Mä hiukan epäilen tätä, mutta jäi tarkistamatta, en löytänyt mistään. No tästä on tietysti paljon kiinni. Se on ihan, se on varmaan jonkinnäköinen väärinkäsitys. Niin mä vähän luulen. Sama laji. No, se on hyvä kysymys. Tässä he ovat hyvin iäkkäinä. Mä luulen, että Smyslov on jo yli 80-vuotias tässä kuvassa. Tämä on taas vuoden 1956 Amsterdamin Interjournalissa, jossa nuorekas pari edustaa. Vaimo on kuin Elsa Turhanen. Niin. Sitten mennään 48 ja näihin MM-otteluihin. 48 Haagin Moskovan MM-turnaus pelattiin viisinkertaisena 5 pelaajan kesken. Neidorfia ei päästetty tilalle, kun Fine jäi pois, ja siinä yhteydessä sitten, kun Fine jäi pois, niin päätettiin kasvattaa turnauksen kokoa 4-kertaisesta 5-kertaiseksi, että tulisi kuitenkin se 20 peliä. Ja 2 ekaa kierrosta pelattiin Haagissa, ja sitten 3 viimeistä kierrosta Moskovassa näistä. Ja Fainille jopa tarjottiin $2,000 ylimääräistä palkkiota, kun tämän kilpailun ensimmäinen palkinto oli $5,000, vähän niin kuin suuruusluokkaa. Mutta Ruben Fine ei sitten tästä huolimatta osallistunut. Smyslovilla oli etukäteen heikoin, niin kuin jos katsotaan keskinäiset pelit tähän mennessä, niin hän oli vain 37% tässä joukossa niin kuin tulos ennen tätä turnausta. Ja Smyslovin apuna oli Alatorchev ja Lilienthal ja sitten Makogonov tuli uutena. Makogonov oli Smyslovin valmentajana ja sekundanttina sitten seuraavat 10 vuotta, eli ylitse kaikkien näiden MM-otteluiden. Neuvostoliiton delegaatio oli vahva. Siellä oli valmentajina sitten myöskin Ragoshin ja Tolush. Siellä oli semmoisia lehtimiehiä mukana sattumalta kuin Flor ja Bondarevski ja Lilienthal. Lääkäri, kuvaaja, radiokommentaattori, Postnikov oli delegaation johtajana ja Kotov ja Churabev kävivät turnausjärjestelyt tarkastamassa ennen kisaa. Vaikka sai olla virallisesti vain 1 sekundantti, niin sitä voimaa sattui olla paikalla sit vähän enemmän. Matka kesti Haagiin 5 päivää Moskovasta. Eli mikäs tuossa on selittävänä, että toi maksaa, että on ihan järkyttävä huono saldo? Joo, Hoivella ei vaan niin kuin ei kulkenut, ja seura oli niin kovaa, että niin kyllähän tämä kolme Hoive vielä tuossa niin kauhean vanha ollut. No, jos se vielä 53 pelasi siellä Zürichissä. Hoive oli kakkonen Groningenissa, tätä pelattiin seuraavan pari vuoden päästä. Niin, tämä pelattiin 2 vuotta myöhemmin, mutta Hoive on sitten kumminkin ollut 47-vuotias tässä jo, että okay, onko vanha vai ei. Smyslovin, kun ajattelen, niin Smyslovin jää nuori silloin, mutta niin, hän on 20 vuotta ikäeroa kuitenkin, mutta Hoive jäi siis ihan jalkoihin tässä kisassa. Ja Botvinnik oli aika ylivoimainen sitten kuitenkin. Anteeksi. Onko hyviä suorituksia Maksajouvella tämän jälkeen? Siellä tuli. Eli sillä oli vatsa sekaisin. Jotakin ei niin kuin toiminut.
Se, että Smyslov tuli kakkoseksi, oli tietysti hieno saavutus, ja tämä oli erittäin tiukasti tämä keskikasti kilpailtu. Ja sillä oli tietysti merkitystä sitten myöhemmin, kun jaettiin paikkoja seuraavissa MM-kierroksissa. Joo, keräsin surkea tulos, tuossa oli Potvinnikin vastaan 4-1. 4-1, ja toi... Silmään. Jos se olisi mennyt toisinpäin, niin se olisi voittanut koko kisaa. Ja keräs oli, jos katsottaisiin niin kumuntetiivinen kierrostaulukko, niin keräs oli se ainoa, joka mitenkään uhkasi Potvinnikia missään vaiheessa. Mm. Joo, ja toi keräsin voitto tuli sen jälkeen, kun turnausvoitto oli jo selvä. Oive on kertonut anekdootteja. When Resevsky arrived at the Kurhouse Hotel in the Hague, one of the non-playing Russians approached him, meaning to ask in English, "Who are you?" The Russian mistakenly said, "How are you?" Vastasi, että fine. Resevskykin vastasi, että fine, jonka johdossa tämä riensi kertomaan muille venäläisille, että Ruben Fine on saapunut. Tämä on kuin se pöykin juttu siitä Maltsaatista ja Makartsukista. Niin, joo, joo, näitä on paljon ja tulee ahtikarjalainen mieleen ja kaiken näköisiä kuitenkin. Tämä oli sama pelipaikka, tämä Haagin osuus, kun missä pelattiin Avro-turnaus 38, jossa Oive voitti Botvinnikin, Finein ja Floorin. Ja sinne mahtui jopa 2000 katsojaa kerralla. Vähän on vaihtelevia numeroita eri lähteissä. Ja kun tupakointi, piipun polttaminen ja sikarin polttaminen oli suosittua siihen aikaan, niin ensimmäisen kierroksen jälkeen kiellettiin tupakointi salissa, koska se oli niin täynnä savua, ettei siitä niinku tullut kerta kaikkiaan mitään. Ei kyllä pelaajat se poltto, mutta Resevsky on aina poltto. Joo, joo. Joo, kyllä. Joo, nyt kolme peliä pelattiin täällä, tässä Kurhausissa. Smyslovin eka neljännes meni 50%. Hänellä oli sotilaannettu Botvinnikia vastaan, mutta se jäi tasapeliin. Oivesta vähän onnekaskin voitto. Keresiä vastaan paha virhe, joka johti sitten... Hän sai niin kuin, pääsi takaisin peliin, mutta aikaa oli sitten niin vähän, että peli ei kestänyt, ja Resevskia vastaan oli etua tarjolla myöskin, että 50% ekasta viidenneksestä, tuolla lukee vielä neljännes virheellisesti viidenneksistä puhutaan. Tokalla kierroksella tuli myöskin 2/4 50%, sitten Botvinnikilla oli jo 6%, Resevskillä 4,5%, Smyslovilla 4,5%, Keresillä 4% ja Oivella 1,5%. Kolmannella rundilla Botvinnik otti 3%, aivan ylivoimainen. Keres, ihan niin kuin jo se totesi, alkoi olemaan niin kuin se ainut niin kuin jollakin tavalla kintereillä oleva. Resevskillä 6, Smyslovilla 5,5, Oivella 3. Neljäs viidennes, sen jälkeen Botvinnik aivan karkuteilla 12%, Resevskillä 8,5%. Kuten myöskin Smyslovilla, Keresillä 7,5, eli tämä oli Keresille huono rundi, tuli vain 1/4 ja Oive 3,5. Ja Botvinnik sitten otti 50% tästä viimeisestä pätkästä ja Smyslov nousi sitten kakkostilalle ohi Keresin ja Resevskin. Siinä osanottajat. Oli varmaan jotenkin kuului asiaan. Ja yksi pelikuvakin sieltä. Siinä on Neuvostoliiton delegaatio turnauksen melkoinen joukko shakkivoimaa. Ei lähdetä tunnistamaan pelaajia nyt. Ja Smyslov Resevski pelin alkusiirtoa tehdään ison joukon kerran. Smyslov jo vähän naurattaa, mutta Resevski on kyllä aika tuiman näköinen jostakin syystä. Smyslov on pieksi siinä radiomatsissa, Resevski on todella hyvistä. 2-0, joo, kyllä. No joo, sitten seuraava kierros lähtee Salzburgin Internationalista 48 ja sitten Candidates pelataan 50 Budapestissa.
vähän vaan kuvaa. Ja tota, tämä Saltsjöbaden, täältähän niin kuin 8 pelaajaa oli tarkoitus päästä jatkoon, mutta että niin pistemäärä jako meni niin, että 9 pelaajaa oli tota tässä vähintään 10,5 pistettä saaneissa, mutta Bondarevski sitten sairastui ja luovutti paikkansa, joten uusintoihin ei tarvinnut mennä. Tämähän on se kisa, missä Böök pelasi myöskin, ja hänellä oli se 1 pisteen missaus. Jos hän olisi sen pisteen saanut, hän olisi ollut sitten uusimassa Florin Stolbergin ja Neidorfin kanssa. No, vähän niin kuin tämän vuoksi otin asiaa vähän esille. Joo. Se oli oma niin kuin töppäyksensä teidän vajoissa siinä. Näin, kyllä. Tämä on tosiasiassa, se kertoo sen ihan toisella tavalla. Joo. Kuinka ollut? Böökilteistä pistettäviä on vaan se vei ihan Böök itse. Silti se oli vielä joku 405. kierros, eli silloin se oli vielä toistakymmentä kierrosta, ja se hyväksyi älyttömän helppoja tasapelejä Böök, ettei hän kamppailu siinä todellisuudessa. Se oli masentunut. No, nyt ei ole Böök-aiheena. Nyt ei ole Böök-aiheena. Tämä on tosiasia. Joo. Candidates Budapest 50, niin, täällä oli siis Internationalista 8 pelaajaa, ja sitten Keres ja Smyslov saivat sitten näiden vuoden 48 Haaga-Moskova-turnauksen perusteella paikan suoraan. Ja täältä sitten Bronstein ja Boleslavski jakoivat voiton, ja Smyslov jäi kolmanneksi, ja sitten tästä seurasi se Bronsteinin ja Botvinnikin välinen MM-ottelu, joka päättyi sitten siihen 12-12 lukemaan. Niin Bronstein ja Boleslavski pelasivat vielä jatko-ottelun ennen. Joo, Bronstein ja Boleslavski oli tämä, se oli 7,5-6,5, ja tästäkin on niin kuin kaikennäköisiä spekulaatioita. Boleslavskilla oli erittäin huono niin kuin saldo Botvinnikia vastaan, että halusiko hän vaan väistää sen MM-ottelun sitten lopulta, koska tämä viimeinen peli hän tämän ratkaisi. Mutta tämmöisethän on jäänyt nyt sitten niin kuin historian hämäriä ja spekulaatioiksi. Smyslov näiltä aikakausilta. Smyslov Helsingissä vuonna 1952. No sitten Saltsjöbadenissa pelattiin myöskin seuraava Interjournal 52, ja sitten sen jälkeen vuoden 53 tämä erittäin kuuluisa Zürichin Candidates. Täällä taas sitten tämä oli niin kuin se Kotovin kisa, hän voitti 3 pisteen erolla, mahtava suoritus. Näkyy myöskin niin kuin leimallisesti, että 5 osallistujaa Neuvostoliitosta olivat siellä 1-5. Eli se tavaton vahvuus, mikä oli. Ja tämä, Gligoritsiin asti, eli 8 ensimmäistä, niin pääsivät sitten Candidatesiin, Zürichiin, ja tämä oli sitten se Smyslovin hieno turnausvoitto, ja myöskin niiden spekulaatioiden kohde sitten myöhemmin, että miten niin kuin kulissien takana peluutettiin sitten neuvostoliittolaisia pelaajia keskenään, koska pelättiin sitä Reshevskin, että Reshevski voittaa, se oli niin kuin se pelko, joka siinä oli, ja väitteitä, että Keresiä olisi vaadittu. Vaan tuo nyt kauhean uhka, kun 11 joukossa on 2 ulkomailla. Niin, aivan. Mutta kato, 2 on uhka. Kun yksikin on uhka, kun sillä tavalla katsotaan.
Ja siis tämä kisahan siis, siinä oli 32 kierrosta, eli tämä oli niin kuin aivan mielettömän. 30 kierrosta. Siis 32 kierrosta pelattu, mutta kaksi vapaa kierrosta siis jokaisella. 28 peliä ja kaksi vapaa kierrosta. Niin, eli 30 kierrosta. Oliko näin? Joku 15 pelaajaa. No. Niin, niin joo, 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 jees, just näin, joo, kyllä. Se on kestänyt, joo, pari kuukautta, se on ollut niin kuin melkoinen suoritus. Ja tota, siis näitä niin kuin spekulaatioita sitten, että niin 22. kierroksen jälkeen Smyslov ja Resevski oli tasoissa kärjessä, Bronstein pinnan perässä, Keres puoli pinnaa perässä, ja vuonna 2000 sitten heti 47 vuoden jälkeen niin Bronstein syytti Keresiä, että Keresiä olisi painostettu tekemään nopea tasapeli valkeilla 24. kierroksella. Mutta Keres ei tähän suostunut ja hän hävisi. Ja Bronstein sitten olisi tähän painostukseen suostunut ja tehnyt nopean tasapelin 26. kierroksella. Asioita, joita ei voi todistaa millään tavalla. Smyslovia vastaan nimenomaan, vai? Ketä vastaan? Smyslovia vastaan, niin, joo, sitä joo. Tässä, joo. Smyslov on kritisoinut syytöksiä, mutta sitten taas Soltis on niin kuin tulkinut niin, että Smyslov ei kieltänyt niitä, vaan hän kritisoi niitä. No, miten tämä halutaan tulkita? Averbach on tulkinut asian sillä tavalla, että Smyslov ei kykene 100-prosenttisen objektiivisuuteen tässä asiassa enää. Mutta, niin. Ei välttämättä pysty 100-prosenttisen. Aivan. Mutta tota niin, sitten tuli vuoden 1954 MM-ottelu Botvinnik-Smyslov. Ja tota niin, pahat kielet niin kuin puheli, että onko siellä nyt edes parhaita pelaajia paikalla. Botvinnik oli pelannut aika epävarmasti vuoden 1948 jälkeen ja aika vähän. 51 Neuvostoliiton mestaruudessa hän oli viides, 52 Marokchi Memoriaalissa 3.-5. Helsingin olympialaisten joukkueeseen hän ei edes mahtunut. Eikä ollut pelannut yhtään peliä edellisen 13 kuukauden aikana. Golombek, joka oli tuomarina ottelussa, luonehti niin kuin Botvinnikin vahvuudeksi luonteenlujuuden. Monilla on avausten tuntemus parempi ja laajempi ja parempi tekniikka, mutta Botvinnik on niin kuin rautaa. Joku pelaaja voi olla jopa maailmanmestaritasolla 13 kuukautta pelaa. Ei se ollut edes pisin jakso vuoden 1948 MM-turnauksen ja vuoden 1951 MM-ottelun välillä. Botvinnik ei ollut yhtään ainoa peliä. Hän teki väitöskirjaa. Teki väitöskirjaa. Se väitöskirja oli Lissin Novgorod tuossa. Oikeastaan vesivoimalaitosten kyberdetiikka. Oli tämän aihe. Joo. Voimalaitos, joka se sovellettiin, oli Dniepropetrovskin voimalaitos siinä Dnieprin. Tämmöinen kulissi, joo. Smyslovin tulos ennen ottelua oli +2 -7, eli massiivisesti tappiolla. Toki niin kuin nuoruuden peleistä, kun Botvinnik on Smyslovia 10 vuotta vanhempi. Ja tämä Zürichin vuoden 1953 Interjournal oli itse asiassa niin kuin ensimmäinen Smyslovin iso turnausvoitto, että hänellä ei niitäkään ollut sitten aikaisemmin. Niin, joo. Mutta Golombek oli niin kuin Smyslov-fani sitten kuitenkin, että idearikkaat avaukset, mielikuvituksellinen keskipelistrategi, virtuosimainen loppupelaaja. Rauhallinen, kovat hermot, loistava fyysinen kunto. Häviöt eivät niin kuin heiluta tasapainoa. Anekdootinomaisesti Smyslov sai siis satoja kirjeitä, jotka ennen ottelua, jossa niin kuin toivottiin hänen menestystään. Ja Mihail Garkavi, joka on jollakin tavalla tunnettu niin kuin tämmöinen seremoniahahmo, niin toivoi, että Smyslov voittaa, jotta hän voisi sitten, kun Smyslov myöskin oli erittäin hyvä laulaja, niin että hän voisi niin kuin kuuluttaa Smyslovin lavalle Jeletskin aaria-oopperasta The Queen of Spades,
Tchaikovskilta, jonka esittää Schakin maailmanmestari Vasili Smyslov. Patarouva, miten se tota... Patarouva. No, että sit kai on sitten... En ymmärrä, mikä kykkätä siinä on Schakkiin, mutta ehkä se on toki innostunut. Ei, siis hän vaan halusi niin yhdistää näitä kahta asiaa. Niin, no tai sitten 5A-luokan oppilas kovastikin tota, niin, toivotti myöskin menestystä Smysloville. Siinä on kuva avajaisista. Rögaard pitää puhetta, joka oli Fiden presidenttinä silloin. Ja tämä oli yksi jännittävimmistä otteluista sitten kaiken kaikkiaan. Ensi vaiheessa Botvinnik otti 3,5 johdon, eli aivan murskaava alku. Mutta sitten kahden taistelutasapelin jälkeen niin Smyslov otti sitten sen jälkeen 5 pelistä 4,5 pistettä. Ja siis MM-otteluita, jotka nykyään pelataan lähinnä tasapelejä, niin tilanne on hiukan erilainen ollut. Tasapeliprosentti vähän pienempi. Vähän pienempi. Onko tuon jälkeen ollut vastaavaa ratkaisen pelien määrää itse asiassa missä? En ole tutkinut. En ole tutkinut. 61 Stalin ja Botvinnikin toinen ottelu, siinä oli samaa tasoa. Joo. Seuraavat 5 ottelua päätti ratkaisuun myöskin. Botvinnik voitti 4 peliä 5. Se on vähän niin kuin vuorovesi. Siellä on niin kuin vuoroviikoin. Vuoroveto, joo. Oho. Ja sitten loppupätkässä niin Smyslov voitti 2 peliä, mutta ottelu päättyi 12-12 tulokseen ja tasatilanteessa niin Botvinnik sääntöjen mukaan säilytti mestaruutensa. Oliko siinä vikas pelissä mitään dramatiikkaa? No mä muistan sen pelin, se Botvinnik pelasi valtiolla Smyslov kuningas intialaista, kun Botvinnikilla oli noin siirrossa 24 suorastaan murskaavaa asemallinen etu, niin hän edutti tässä peliä. Okei, eli se ei ollut, ei ollut näitä... Materiaali oli vielä tasa, mutta siis se oli niin lohdullinen asema, että Smyslov ei harkinnutkaan kieltäytymistä. Siinä on kuvan käsittelyllä paranneltu Smyslovin kotialbumeista. Tuttu kellotyyppi meille vanhemmille, myöskin Suomen maalta. Simagin ja Smyslov MM-ottelun ajalta. Sitten ollaan jo Amsterdamin olympialaisissa. Ja vuoden 54 kuvia. Seuraava sykli, Göteborgin Interjournal, Amsterdamin Candidates ja sitten 57 MM-otteluun. Ja Smyslovihan ei tarvinnut tähän vaiheeseen osallistua. Siellä on Spaskiin asti joukkoja. Oskar Panno on pelannut elämänsä turnauksen. Ja millaista Spaski on syntynyt? Kuinka nuori kaveri? Oli 18-vuotias. Se, okay. Joo, no, nuori poika. Maailman nuorin maailmanmestari. Ja sitten toisiksi nuorimpana pysyy. Ja osallistujia, missä täällä on nuori mies, on tossa. Boris Spassky. Ja sitten Candidatesin voitti Smyslov. Puolivälissä Geller johti turnausta ja toisella sijalla oli Keres ja Bronstein. Ja Smyslov oli vasta neljäntenä, mutta loppupätkä meni Gellerin sitten taas paremmin. Ja Gellerhän ei sitten sai vaan 3,5/9 jälkipuoliskoa. 2 kierrosta ennen loppua Smyslov ja Keres oli vielä tasoissa, eli se oli paljon tiukempi kuin mitä se näyttää. Ja tämä ei ollut Smyslov ollenkaan niin vakuuttava turnaus, on 3 vuotta aikaisempi Zürichin. Ja tässä osallistujat. Siellä 170 tappeja kaikki. Niin, toikin... Aina, joka on kai niinku oikein kokonaan. Toikin tappi tossa, niin... 2-metrinen järkäle. Tässä vielä nuori mies Filip. Mikä toi 2-metrinen järkäle? Onko se pelaaja? Filip. Ai se on niin iso. Joo.
Mä olin maailman pisin suurmestari pitkään, tituleerattiin näin. Argentiinalaista lihaa. Näin. Housumuotia on ollut siihen aikaan. Joo, kanttia on löytynyt. Vähän vieraampi kasvu Oskar Panno. Ja Sabohan pelasi Helsingissäkin sitten tota niin, onko se 80-luvulla. Lausutaanko toi Sabo, koska se on tuolla... Oi, se on 79. Joo, okei. Lausutaanko toi Sabo, koska siinä on tuo aksentti. Joo, kyllä. Sabo. Harvoin sitä kuulee niin lausutaan. Ja tässä on hymy herkässä. 57 MM-ottelu, niin Smyslov voitti heti ensimmäisen pelin. Botvinnik 4. ja 5. pelin, sitten Smyslov tasotti taas 6. pelissä, eli 6 pelin jälkeen oltiin tasoissa. Mutta sitten sen jälkeen niin Smyslov otti kaulaa aina tuonne 17. peliin asti, jonka jälkeen hän oli 2 voiton verran edellä. Ja tota niin, voitti sitten loppupätkässä vielä yhden pelin ja tota niin, 12.5-9.5 sitten tota niin, maailmanmestaruuden. Ja tota niin tuossa sanotaan, että niin kun teoreettinen valmistautuminen oli Smyslovilla selvästi parempaa. Botvinnik syytti jopa avustajien tietovuodoista, kuinka ollakaan. Ja Smyslovin niin kun avausaseet toimi hyvin myöskin tämä hänen erikoisuutensa Grünfeldissä. Tämä todistaa senkin, että minkä takia toi Koskisen Heikki pelasi Grünfeldissä. Lisää taas yhtenäisyyksiä. Joo, ei kun se Smyslov oli sen ihanne. Se oli kerta kaikkiaan. Ojasen Kallehan kumossa Grünfeldin ja Heikki heitti sen kirjan Mannerheimin tielle, kun ne yön pelasi. Kalle pelasi omaa peliään ja voitti kaikki, vaikka sillä oli uusi Grünfeld-kirja. Se on niin väärin. Joo, ei varmaan. Aikalaiskuvia. Uusintaottelu alkoi päivää vajaa vuoden siitä MM-voitosta. Nämähän oli niin kuin psykologisesti vaikeita paikkoja yhtä lailla Smyslovlle kuin Taalillekin. Botvinnik aloitti 3 voitolla. Ja tota, seuraava pätkä meni 2-2 tasan. Ja niin kuin aina kun tuli voitto, niin toinen voitti sitten heti perään. 15. pelissä Botvinnik ylitti aikansa, jäi siis voittoasemassa miettimään 55. siirrossa niin kuin kaikessa rauhassa asemaa ja sitten vaan aika meni ylitse, mutta se ei nyt sitten hetkauttanut tässä vaiheessa enää. Sieltä tuli se vielä... 56. siitä olisi ollut niin kuin aika täysin. Joo, kyllä. Ja päättäjäisissä Smyslov valitteli, että hän on koko ikänsä pelannut vaan Botvinnikia vastaan. Mutta 3 MM-ottelun saldona oli kumminkin 18 voittoa Smysloville, 17 häviöä, 34 tasapeliä. Eli hän tästä maratonista selvisi plussan puolelle, mutta sitten jos katsotaan kaikki pelit, hän pelasi melkein 100 peliä, 98 peliä Botvinnikia vastaan. Ja tämä oli saldo. Pitkältikin toi niin kun Botvinnikin etu syntyi silloin alkuvuosina. Ei ole tullut tutkittua tätä asiaa, eli toi 3 voitto sieltä ensin. Ja... Niin tuo lopputulos oli sitten mitä? 12.5. Joo. Kun se Smyslovin voitto oli 12.5-9. Kuvia muutamia eri lähteistä. 60-luvulla sitten Smyslov ei juurikaan niin kuin näissä MM-kämineissä sitten enää ollut, 69 kyllä, mutta tota niin. Ei kun hetkinen, 64 hän jakoi Tamströmin avoiden veljesturanssissa, ei kun siis ehdot. 1-4, joo. Ja hävisi Gellerille pystyyn. 2.5-5, joo, kyllä. Mutta sen jälkeen ei enää. Joo. Sieltä on olympialaisten ajalta. Ylitän aikaani täältä jo, niin mä yritän mennä vaan nopeasti. Siellä on suurmestareita penkillä lentoasemalla.
ja Cheen kanssa. Miten sen näköisit? Se oli heikko koko ajan, mutta se pystyi vielä pelaamaan. Pystyi vielä pelaamaan, joo. Että tota niin, ja siis tässähän tota niin, Internationalin jälkeen niin kuin varapaikasta kävi ottelun Portisin kanssa. Et siellä ei erityistä. No sitten 70-luvulla niin Rest of the Worldia vastaan, niin kuutospöydällä puolitoista jälleen Reservskia vastaan, niin kuin radioottelussa vuosikymmeniä aikaisemmin. Elolaskentahalkovasta tulee näinä aikoina. Hän oli vielä niin kuin 10 joukossa vuonna 1971. Mutta että niin. Ja 75 hän pelasi ensimmäisen pelin Kasparovia vastaan simultaanissa, kun Kasparov on ollut tota niin, 12, joo. Voittanut 30 siirrossa, mutta sitten 81 homma on mennyt jo toisinpäin. Lone Pain, jaettu toinen. Petropolisissa pelaamassa. Hyvin nuorta Nigel Shottia vastaan tunnettu niin, kuva. Onko se yhtään muuttunut paljon tunteet Nigelin? No joo. tota. Siinä on hyvin nuori Karpo vasemmalla myöskin. 80-luvulla sitten tuli tämä tota niin, missä hän eteni sit peräti Kasparovia vastaan tota niin MM-finaaliin. Onko Kasparov pani ne, tota, ne Cambridge Springs-variantit? Kyllä. Joo. Voitti Ribli ja sitten Hübneria vastaan, niin se ratkaistiin ruletilla sitten tämä voitto, kun se oli 7-7 ottelutulos. Ensimmäinen pyöräytys niin meni nollaan. Ja toinen oli sitten punainen kolmonen ja tällä perusteella jatkoon. No joo, siinä on Kasparov ottelu. Se välierä Ribliä vastaan, niin sehän oli loistava ottelu, missä otetaan siinä kaksi oikein hienoa, todella hienoa peliä. Joo, kyllä. Se on se, mikä kannattaa niin kohottaa hänestä puhuttaessa. Joo. Se ottelu kokonaisuudessa. Joo, jees. No sitten vielä 90-luvulla, niin siis hän voitti, pelatti ensimmäinen senioreiden maailmanmestaruus, eli yli 60 maailmanmestaruus, missä hän oli siis 70-vuotiaana, niin hän voitti sen. Pelasi 13-vuotiaasta etinen Bakrotia vastaan ottelun, ikäeroa 62 vuotta, yksi loppupelikirja, oli siis Groning näissä Fiden kuvioissa sitten vielä. Hän pääsi laulamaan Bolshoihin vanha haaveensa. Lauloi Bolshoi-teatterissa Karpovin 50-vuotisjuhlissa. 2001 sitten Smyslovin näkö oli jo niin huono, että hänen vaimonsa täytyy kertoa laudalla tapahtuneet siirrot. Ja hän pelasi tuon Veterans versus Ladies-turnauksissa säännöllisesti. Ja 2001 viimeisessä turnauksessa niin siis Nadecham istui vieressä ja kertoi, että mitä siirrettiin. Meni niin kuin tällä tavalla sitten. Ei ollut epäilyksiä, että se olisi auttanut hän. No joo, ehkä ei ollut varten otettavaa epäilystä tästä. Siinä vanha patriarkka Smyslovin kanssa. Ja sitten jo 80-vuotiaana siinä Kramnikin seurassa, 7-14 maailmanmestari. Ja Averbachin 80-vuotispäivillä vuotta myöhemmin. Averbach. Averbach on edelleen hengissä. 99. Sehän on kirjoittanut loppupelikirjan. Se on tuo loppupelissä vahva, niin tätä siitä seuraa. Sitkeä loppupelaaja. Ihan viimeiset ajat hän eli köyhyydessä Nadechan kanssa. 2010 helmikuussa hän kaatui pahasti, oli vuoteen omana ja eivät saaneet ulkopuolista apua. Sitä on myöskin sepelvaltimotauti ja eteisvärinä oireita. Kun hän pääsi lopulta sairaalaan, niin sitten oli jo liian myöhäistä. Sosoko kirjoittaa kyllä siinä
hyvin arvokas kämppä. Joo, mä olin sama joo. Juuri. Mutta he elivät hyvin köyhästi. Niin, että jos olisi halunnut myydä se, niin siitä olisi saanut hyvin, hyvin paljon rahaa. Näinpä. Näin ei ollut käynyt. Kerasimme jossain Datsalla. Niin, ja siis paikassa. Smyslov oli MM-kandidaatti 5 vuosikymmenellä, mikä on melkoinen suoritus. Pelasi 2656 ottelu- ja turnauspeliä tuloksella 61,8%, MM-otteluissa 51,7%. Hän oli maailman top 20 vuodesta 1943 vuoteen 1978. Ja sitten uudestaan naisutuloa. Ja sitten, joo, kyllä. Itse asiassa 10 parhaan. Ortodoksi kristitty. Uskoi kohtaloon ja Nostradamuksen ennustuksiin. Enrico Caruso ilmestyi hänelle unessa ja tarjoi korjausta laulutapaan. 68 Stanley Kubrickin avaruusodus, 2001 avaruusodusseijassahan on hahmo Dr. Smyslov, joka on Shakin pelaaja. 77 löydetty asteroidi on nimetty Smyslovin mukaan. Sitten on tämmöinen motto, että mä pelaan 40 hyvää siirtoa, jos säkin pelaat 40 hyvää siirtoa, niin sitten tulee tasapeli. Käykö. Ja sitten haudalta. No joo, Moskovassa. Olisikohan tässä nyt peruspläjäys? Mulla on tuolla Chess Resultsin käppyröitä ja tämmöisiä kyllä vielä. Kuinka moni suomalainen pääsi pelaamaan? Kalle Ojanen pelasi 52 Helsingin Häkkiluhteessa tasapeli, joka on Ojasen kirjassa siinä selkässä takana. Hirveästi niitä ei muuten ole. Kyllä Pöyko varmaan on korona-aineet kanssa. Ihan mahdollista, mutta mä en ole niin kuin etsinyt tämmöistä tietoa. Tuossa näkyy tämä hänen vahvuuskäyränsä. Tuolla vielä niin kuin 4-5 joukossa. Kalle sai tasapeliin. No joo, eiköhän meillä ole tässä semmoinen rautaisannos, että pidetään taukoa 10 minuuttia. Kiitoksia Panu. Kiitoksia. Melkoinen. Missä on Kole? Joo, eli moikka moi. Mun nimi on tosiaan Sauli Tiitta. Olen FM-tittelin saanut yliopistosta filosofian maisteri. En ole fidemestari, mutta minut on ennenkin titulerattu fidemestariksi. Ei se minua haittaa. Joskus luulin opiskellessani, että minusta tulee enemmän fidemestari kuin filosofian maisteri, mutta näin se saklinen kehitys tyssäs niin pahasti, että on se maisteritittelin saatuna 2002 vuonna. On hyvä pitää peliä varassa. Kyllä. Ja mulla oli ilo tuosta viime kesänä, mä pidän sellaisia sakkileirejä. Mulla oli teemapelaajana, yllätys, Vasili Smyslov. Ja siellä katsottiin Smyslovin pelejä, mutta kyseessä kuuli aika nuoria pelaajia. Ja mä yritin aika lyhyitä pelejä näyttää, niin mulla oli, se oli semmoinen yksi kriteeri silloin kesällä, että ne pitäisi olla suht lyhyitä pelejä, mitä mä siellä näytän. Ja sitten mulla oli semmoinen sakkileiripaitapelikin teemana, mikä mulla on tässä päällä. Ja tässä on tämä peli, mitä me tullaan kohtaan kuvia-asema katsomaan. Eli juuri tuossakin mainittu Lisitsin. Litistin, sano Kaila. Okei. Okay. Ja vastaan Smyslovia. Itse asiassa kun me katsottiin kesällä niitä leiripelejä, niin me huomattiin, että Smyslov pelasi niissä lyhyissä peleissä, mitä hän voitti, niin aina mustilla jotenkin. Mä en tiedä, onko sitä tilastoa, että miten meni mustilla, että jos on tässä vieressä on sellaista tilastoa, niin mielellään tässä jossain välissä kuulisi, että onko se nyt mustilla jotenkin erityisen hyvin pärjännyt verrattuna valkeisiin ainakin nuoruuden aikoina. Ja tämä on pelattu tosiaan 44, niin hän siis täytti tässä tänä vuonna, tai olisi täyttänyt siis anteeksi 100 vuotta, eli sen takia valitsin sen leiripelaajaksi tavallaan, teemapelaajaksi tänä vuonna. Ja yllätys, sen takia se on täälläkin. Niin, no sekin voi näinkin sanoa. Ja
Itselleni ei nyt mitenkään hirveän läheinen pelaaja sinänsä ja näin, mutta kun 80-luvun lopulla sain käsini kirjan Zürich 53 turnauskirjan, niin sitä kun mä oon pari kertaa lukenut ja olen kovasti väittänyt, että sen avulla nostaa vahvuuslukua 200 pistettä, niin sitä kautta tietysti Smyslov on tullut sinänsä tutummaksi pelaajaksi. Mutta tässä mun paita pelissäni, jotta tekisi siellä netissä, kun myös täällä paikan päällä näette paremmin, niin mä näytän tämän tilanteen, mikä siitä tuli. Eli yritin etsiä sellaista sakkisommitelmaa Smyslovilta, jossa olisi kuitenkin jonkinlaista vähän vaikeustasoa, mutta aika selkeä sellainen, että ei mikään syvällinen asemallinen ratkaisusiirto. Ja tässä on tosiaan peli Moskovan mestaruusturnauksesta vuodelta 1944. Ja vissi 7. kierros, jos sillä nyt on mitään merkitystä. Ja nämä näkyy paremmin tuonne internettiin valitettavasti kuin teille, mutta mä yritän sanoa täällä paikan päälle. Eli Lisitsiin vastaa Smyslov 1944, eli Smyslov mustilla. Ja tässä tuli siitä lähetti C4, joka ei ollut ihan parhaimmasta päästä. Ja nyt me ollaan tässä mun paitapelissä. Ja joku voi täältä vaikka sitten hihkaista muu kuin Panu, kun Panu jo sen ehtisi tuossa hihkaisemaan, mutta että mikä se olisi se hyvä siitä. Jos mä rupesin miettimään, onko se torni C3, mutta nyt se on suoraan lyöty C4. Niin, eli tässä on tämmöinen jonkinlainen ylikuormitusteema tai harhautus, tai miksi tätä nyt sanoisi. Eli tosiaan pelissä tuli tornilyö C4, ja sitä kautta saatiin kuningatar pois etenkin tästä suojamasta E3-ruutua, ja sitten täältä, kun se lyötiin pois, niin on selvää, että tuo ruutu tuolla, toi E3, kyllä minun pitäisi nämä osata E3-ruutu tuolla, niin siellä on jotain tapahtumassa varmaankin. Eli musta käyttää tuo kuningatarta hyödyksi tuolla ja sitten diagonaalia. Eli olisikohan siellä E3, laitako ratsu vai lähetti? Ei pannu lähetti. No lähetti olisi ehkä vähän huonompi. Ai niin, täällä mun piti tehdä täällä. Joo niin, mä aika. Eli joo, tältä voi näyttää. Eli E3-ruutu ja sinnehän ratsa singahtaa. Ja näkyy selvästi, että kuningatar tuossa tekee mattia tuot G2. Ja sitten se mielellään lyötäisi pois, mutta ongelmana se, että sitä oikein voi lyödä, koska jos se lyö, niin sitten täältä tuleekin tämmöinen aika opettavainen daamin lähetti sakkimatti. Tullaanko vähän lähemmäksi? Voisi tulla. Eli täältähän se matti tulisi sitten, mutta tietenkään tähän ei sitten Lisitsiin mennyt, vaan sitten antoi mieluummin kuningattarensa ja sitten se oli peli oli sitä myötä selvä. Eli tässä niin tuli tässä sitten tuli kuningatar F1 ja sitten se käytiin syömässä se kuningatar sieltä pois. Eli näin, niin kuningatar lyötti, eli tuotiin G2 suojaamaan ja sitten tätä nyt ei tarvitsisi periaatteessa jatkaa, mutta kyllä tätä nyt vielä vähän jatkettiin, mutta laitetaan nyt viimeiset siirrot. Eli tässä vaan kaksi torniahan on yleensä, näin vaan nyt toimi, tullaan vapaasotilaalla eteenpäin ja pusketaan se loppuun asti, tässä vaiheessa sitten tässä tulla luovutus. No. Tämä oli vain sen takia, kun minulla on leiripaitapeli päällä ja näin, niin tämän halusin näyttää tähän alkuun. Jollakin tapaa vaarattoman oloinen tilanne kumminkin, missä tuo sommitelma lähti. No joo, kyllä. Ja niin, se on oikeastaan aika ominaista juuri, mitä mä näen tässä Smyslovin pelejä. Että tuntuu, että on tasasta ja välillä on vähän huonopakin asemaa ja sitten yhtäkkiä niin sit se jostain sen kääntää sen voiton. Ja mulla oli tämmöisiä, olisi tässä nyt ideana, että näyttäisin vähän pelejä jossakin, tai peliasemia oikeastaan enemmänkin, ei menisi tähän alkuun, kyllä me jotakin kokonaisia pelejäkin tullaan katsoa, mutta tähän alkuun niin tultaisiin katsomaan tällaisia peliasemia, jossa sitten alkaa niin kuin tiukan pelin jälkeen, niin alkaa peli kääntymään. Ja tämä on Aleksandar Tsvetkov vastaan Vasilij Smyslov, eli Smyslov on taas mustilla, ja Moskovassa 1947, ja tämmöinen loppupeli, jossa
on ihan tasan sotilaat ja nappulat, mutta tietysti tässä on aika selkeää, että jos tämä on jollekin parempi, niin tietenkin se on mustalla, kun sillä on näin loistava kuninkaan hyvä sijainti, niin tämä pitäisi olla sillä lailla mustalle tietenkin parempi. Mutta tässä vaan tämmöinen hauska sotilasloppupeli tässä tulee, jos tässä nyt väistää, niin sitten musta vaan lyö tuon D5 ja voittaa, mutta tässä sitten tulee tämmöinen, valkeille tuli A-vapaa sotilas ja tulee pientä kilpajuoksun näköistä, mutta tarkkaa kun hän laskee, niin mustahan tämä nyt sitten vaan voittaa, eli nyt valkeen kuningas pääsee tietenkin tulemaan tuolta myöskin, mutta oi, nyt musta tekee itsellä vapaa sotilaa ja sit se on menoa. Tässä tulee näin näistä vähän jännitystä, mutta aika hauska se viimeinen siirto tässä, että aika helposti laskee etukäteen. Tässä on pikkuinen kostosakki, olisi tarjolla. En mä tiedä, se kostosakki oli vitsi siis, mutta shakki kuitenkin. Muten tarkistaa, näkyykö tuonne nettiin hyvin. Joo, tätä näkyy. No niin, tehdäänkö Matti? Tehdään Matti. Matti olisi ihan hyvä. Eli tuossa noin, niin tuommoinen just päästi kuningatan loppupeliin, niin sitten yhtäkkiä voisi tekee shakkimatin, niin vähän tylyä. Eli tiukka oli vääntöä ja sitten yhtäkkiä taas. Tuommoiset toi Carlsen ja nämä MVL, niin ne laskee tämän puolessa minuutissa. Meneekö niillä niin kauan? No joo. Niin, mä nyt sanoin vanhan miehen arvi. Joo, kyllä. Mutta että tiukkoja pelejä tossakin, niin se oli pitkä aika tasasta, niin sitten se meni näin. Sitten mulla on tämmöinen esimerkki vuodelta 83. Eli Smyslov vastaa Ribli, kandidaatti semifinaali Lontoossa. Liittyykö tämä nyt siihen? Ainakin Jeona kehu. Tämän jälkeen sitten. Pääsi Kasparov. Joo, pääsi Kasparov. Niin, okei, eli tämä on sinänsä ihan. Ja, joo, se mainitsi siitä ottelusta, että erittäin joo. Hienoa shakkia. Okei. No tämä on nyt tällainen periaatteessa suht selkeä, mutta kuitenkin niin. Eli Smyslov valkeilla on saanut tuon kuningattarensa aika hyvin tuonne jumiin, mutta nythän se sit avaa tuon pelin, eikä tässä nyt minä pitään sinänsä kovin vaikeeta ole nähdä, että mikä sotilas täytyy hakea pois tuolta mustalta. Mistä lauksesta tuo on lähtenyt? Tämä on, no niin, kyllä. Voidaan katsoa, eli täältä se lähti ihan tarrassiin, joo. Mutta tää on tää, eikö tää nykyäänkin tää on sitä suosittua, että lyödään toi ratsulla, niin. Eli tällaista. Valkee melkein kävi tekemässä matin, mutta ei kuitenkaan. Eli tätä kautta sitten valkee löi ton H6, eli tosta asemasta mistä kysyin, niin nyt lyödään H6 ja sitten tää onkin selvää. Selvää, että G7:ssä sieltä tippuu ja sitten tosi kiva Mattikin toi, jos G lyö H6, eikö sattu kiva Matti, daami lyö ja sitten ratsu F6 Matti, niin oho, tämmönen voi joskus jäädä jopa näkemättä, jos oikein katsoo vaan hyökkäyskiilto silmässä, että mutta. Ei tämä puolustus nyt oikein riittänyt tässä vaiheessa, vaikka voisi kuvitella. Oho, D5, katkon näköinen siirto ja sitten oho. Tässä on sitä aika hyvää ilotulitusta. Niin oho, aikamoista pyöritystä. Daami menee nimenomaan. Eli tää oli varmaan nähty siinä vaiheessa, kun tuli se varmaan ratsu F3 shakin jälkeen, niin kyllä tää pitää nähdä tää muunnelma, että kuningatarhan siellä sitten menee lopulta. Ja aika kova. Aika tarkkaa lyysiä. Niin on tässä materiaalisestikin on valkeilla liian iso etu, mutta Oi. No joo. Tollanen, niin sieltä tuli sitten luovutus. Mutta tämmönen pieni välähdys tonne päin oli tämä. Ja sitten mennään
Kyllä, siinä on laskemista maalaispojalla tuo HPK. Maalaispojalla, niin se oli sellainen. Kyllä. Nyt on tullut seuraava peli. Pahmani, kun toi on. Joo, eli sitten ollaan Smyslovalasta Pahman. Mä oon Pahmanin kirjoja lukenut. Onko joku muu lukenut hänen shakkikirjaa? Uudekin. Strategiasarja. Niin, yksi, kaksi. Mitä niitä oli? Yksi, kaksi, kolme. Minä ostin Pahmanin avauskirjat tuolta Jyväskylästä kirjakaupasta Kutinlahden Heikin kanssa. Ja me kun käveltiin kotia, niin me oltiin Jyväskylän kuninkaita. No hyvä. Mikä vuosi? 1968. Tuuli sinne 68. Se on tommonen 20 senttiä, 25 senttiä semmonen kirjasarja 5 Pahmanin avauskirja. Pahmanhan oli kanssa parhaimmillaan tosi kova, se oli kymmenen parhaan joukossa. Aika unohdettu asia. Joo, se oli erittäin tunnettu teoreetikko ja sitä Pahman on tehnyt paljon töitä sen noiden shakkiohjelmien eteen. Myöskin, joo. Hän on sillä sektorilla ollut, se on tehnyt ehkä parhaillaan. Shakkimestari Juha Partanen kommentoi aina, että die schwarzen Bastionen sind dicht leicht zu nehmen. Eli mustat linnoitukset eivät ole helposti otettavissa. Tämä ei liity mitenkään oikeastaan tähän tietokoneohjelmistoon mieleen. Tietääkö joku siinä Stockfishin kehittäjänä on se joku kiiski? Että onko sillä mitään sakkitaustalla, onko se joku puhtaasti joku tietokone? Se on aika hauskaa, kun Stockfish on itse kapakala. Kiiski päässyt mukaan. No, tässä on taas tämmöinen, en mä nyt tiedä onko tämä edes varmattoman, mutta Smyslov siis valkeilla, Pahman mustilla, onko tämä nyt? Mutta tässäkin niin sitten heti, ja usein kannattaa katsoakin niitä suojamattomia nappuloita vastustajalla, ja sieltä kun ne löytää, niin sitten voi yrittää tehdä niistä jotain hakkelusta. Mustalla on kaksi suojamatonta upseeria, ja nehän ovat torni ja kuningatar, ja sitten sen avulla niin on aika helppo nähdä se valkea paras siitä, joka liittyy näihin molempiin. Mm-hmm. Kun näkee se. Daamia 4 tuoksuu, joo. No se vähän se tuoksuu. Se on hyvät vinkit. No niin, kyllä. Sä oot vissiin opettanut shakkiin joskus. Tänä viimeksi. Joo, 14 vuotta tullut shakkiin opetettua, mutta työkseni. Mutta en mä nyt näitä Smyslovin pelejä en ole näyttänyt. Mutta Zürich-kirja on kyllä, tai Zürich-turnauksesta on tullut esiin vähän näytetty. Eli tässä nyt meni tuolta toi torni. Ja sitten sen jälkeen niin Pahman tietysti yrittää tuosta tuolla paljastuksella jotain saada aikaa D-linjalta, mutta ei sitä nyt tarpeeksi saa mitään, niin sitten se vähän jää valkeille liian iso etu, ja voisi sanoa suht aikainen luovutus, mutta saahan sitä luovuttaa. Ehkä perusteltu kuitenkin. Pahman oli tsekki ja toinen oli Neuvostoliitosta. Siinä on muutenkin luovutuksen syytä. Ai jaa, okei. Okay. No. Pahman on loikkas. Joo, se jäi jo Prahan keväässä joutui helvetin. No, mutta tämmöisiä taktisia hetkiä tässä näytän. Minä nyt mennään Gelleriin vastaan peliin. Okay. Ja tässä vuodelta 1953 Smyslov valkeilla ja Geller mustilla. Oliko Zürichissä? Niin, tämä on tästä 53, joo. Tämä on mun lempiturnaus, joo. Mutta mä näytän sen Keresin peli, katsotaan se alusta loppuun. Mutta niin valkeilla on sotilas enemmän. No sillä on, mutta tässä tuli meinaa tämmöinen pikkasen vaarallinen siirto täällä. Siis tässä aiheessa muistaakseni tietokone sanoi, että tämä on aika tasasta. Mutta nyt musta haluaa tuot kuningaspuolelta tulla. Ja sitten hän päättää pelata tuo H6, mutta tämä iskee kyllä sitten omaa nilkkaa tämä. Eli se H-sotilas muuttuu aikamoiseksi voimatekijäksi tässä sitten tässä muunnelmassa. Eli sitten kun se syödään, niin tulee tietysti F5, joka olisi idea, mutta sitten F4 iskee vähän päälle ja sitten tullaan tosta. Ja nyt ei tietenkään voi oikein D-lläkään syödä, kun ratsus roikkuu, niin sitten me sitten ratsun pitää ne liikkua ja
ja sitten me päästään tähän asemaan, joka tässä oli tässä näin. Niin miten tätä nyt Valkea jatkaisi tätä hyökkäystä? Eli tyylikkäästi Valkea tätä jatkaa kyllä. Kuuteen se ei ainakaan vielä uhkaa tehdä mitään. Niin, no ratso on C5, joo, vieläkin. Voi kasata tavaraa ehkä. Niin, tässä on nyt, että periaatteessa Valkeillahan on niin nappulat niin melkein eri hyvässä paikassa kuin voi olla, siis tavallaan. Ei siellä ole mitään sellaisia uinuvia nappuloita missään. Niin, mites tästä niin lähettäisiin? Mutta siinä voi tulla tuommoinen G4, niin pääsee tuonne johonkaan. No G4 tulee jossain, se tulee vähän myöhemmin tässä, tämä mun nimikkosiirto. Ne on vähän lainannut sitä mun G4 näissä jo vähän aikaisemminkin. No vähän myöhäisiä, kato, ne ei ole tajunnut, että se voi heti tehdä. No. Mutta ihan tyylikkäästi, eli tässä jatketaan. Tässä on siis Valkeilla näillä linjoilla torneja, ja niitä hyödynnetään tässä ihan välittömästi. Mitäs on D5? Se on aika tehokas siirto, sieltä tullaan sisään. Tietysti tuolla voi olla F6. Ja sitten... Ei sitä syöty. Ai niin. Jos se lyö, niin sittenhän menee upseri takaisin. No joo, se menee aika voimakkain painostuksiin, eli sitten on taas tuolla ja tuolla. Niin. Ja kun katsoin näitä torneja, niin äsken oli ehkä vähän hassuna, että nythän on niin maailman luonnollisimmin paikalla nyt heti tässä muunamassa. Eli tällainen sisääntulo, ja musta sitten ei halua sitä lyödä, mutta Valkea saa nyt jotenkin jännällä ilveellä, se saa suojattua H-sotilasta. Tai saatu siis pidetty se elossa. Ensin vaaditaan yhden tornit tuosta D-linjalta, ja sitten sen jälkeen niin ratsu menee sinne, missä se on yleensä huonoimmillaan. Eli nurkkaan. No melkein nurkkaan, se ei tuosta nyt pääse ihan niin nurkkaan, mutta nyt tulee sitten toi G5 kivasti tuolta sisään. Ja edelleen toi, niin kuin sanottu, niin ratsu on suissa, niin ei pääse oikein lähetellä houkutta hakemaan. Nyt ollaan sitten isoissa ongelmissa, musta tuo ratsu tuon keskelle. Ja nyt on tämä seuraava vaihe tässä, aivan loistava ratsupaikka G5. Vaikea uskoa, että se tuli tuohon D5 ja F6 ja H7 kautta G5, mutta sieltä se on tullut. Ja nyt sitten Valkea jatkaa tätä. Niin, että tuossa tietysti, jos musta olisi lyönyt sen, niin sitten olisi tullut vielä tuettu vapaasotilas, niin se on aika tylyä olla tollainen voimatoki. Ja sotilasloppupielet on hieman haastavia, jos tällainen pääsisi käymään. Tuettu vapaasotilas tuolla putosrivillä. Niin. Olisiko nyt se G4 aika? No, nyt voisi olla juuri näin. Ja nyt se sitten tulikin sieltä. Eli G4. Ja nyt uhkaa vaan lyödä E4 pois ja sitten G5 shakkia, se on edelleen tuettu. Ja sitten se on just ärsyttävää, kun HQ ei voi edelleenkään hakea, kun sitten tulee se ratsu E4 shakki ja sitten G5 haarukka. Niin tässä nyt ei oikein mikään toimi. Niin No lähti G8. Niin torni nyt tuli tänne ja tosiaan tietysti kutittaisi pelata tuon H7 tähän yksi daami, mutta se on ennenaikaista, että sitä ei kannata vielä lähteä sitä rehkimään. Pidetään nyt tämä asema. Tämähän oli ehkä Smyslovilla ehkä ominaista, että se ei se niinku lähtenyt mihinkään villeihin jatkoihin. Mä en aika hirveästi. Harmonia. Niin, että se mieluummin otti pienen edun ja varmasti kun vähän niinku isompaa etsi jollakin pienellä riskillä. No voiko torni D2 pelata? Kyllä ehkäpä. Tässä nyt Smyslov otti tällaisen niinku vaan. Niin se pelasi sen nyt, joo. Sama idea, vaihdetaan. No tässä nyt sitten on niin voimatekijä toi, niin vielä tässä muutama siito pelataan, mutta A4kin tippuu, niin ouch. Niin no E4 putoo sit kans. Et sit on B3 shakit kohta tulossa kaikenlaista ja. Tässä vaiheessa ei enää sit ollut pelihuumoria mustalla. Niin mitä tässä on, sanot sä, niin lähetti C2 lähetilöä E4. Niin. E4 on. Joo, ei tässä vaan ole mitään. Eli tämmönen pikku, vähän oli vaarattoman näköinen ehkä tilanne, mutta sieltä se... Se Keller vastasi. Joo, Efim Keller, joo. Tää on se Zürichin 53 turnoksi. No, ei se huonosti pärjännyt. Sä voit laittaa muutenkin se Zürichin kisan sinne, niin voidaan sitä aina välillä palailla siihen. Joo. Että. Ja Keller oli 6-7, 14,5 kautta 28.
Niin tämä oli kyllä jo aika hieno tämäkin asemallisesti. Laitetaan tuon tilanteen, eli nyt mennään Smyslov vastaan Panov vuodelta 1943 Moskovaa. Ja, eli Smyslov valkeilla, Panov mustilla ja tässä tota, niin, tämä nyt vähän avaus on ollut, mitäs tämä nyt on? Voisi olla no, Espanja. No se lähti D4-ratsos kuudella, että no täytyy nyt, mä itse osaa sanoa mikä tää on, niin te voitte itse kertoa mulle, että tää on vanha intialainen. Vanha intialainen, niin, joo. Niin tota, eli vielä jatketaan vähän tätä odottelua ja sit kohta alkaa tulla siihen tilanteeseen. G4kin tuli hyvä. Mutta tavallaan niin kuin tässä, mustahan yrittää, tässä on jotain vastapeliä kuningaspuolella ja valkea haluaisi hyökätä kuningaspuolella, mutta sitä ennenhän pitää ehkä jotain tehdä kuningaspuolelle, että voidaan hyökätä kuningaspuolelta vapaasti ja ilman musta sitä häiritsemättä. Eli tulee tämmöinen asemallinen ratkaisu kuningaspuolella. Saadaan toi täältä sit hyökkäystä ilman, että musta, valkea täytyy varoa, että musta yrittää täältä tulla. Joo, ihan vaan tämmöinen asemallinen sulkeminen ja sitten sit mustakin oli halukas siihen ja nyt on aika loistava peli sitten valkeella. Nyt on kyllä ihan yhtä maalia. Nyt sitten leikkii nyrkkeilysäkkiä kattoo. Että tota, valkee pelaa noita nappuloita tuolla ja G5, H4, H5 eksijattuu sellaista. Ja se kuninkaan vielä, ei tarvitse. Tuo ratsu tuonne H8 vielä aika kauniisti. Kuninkaan lähes tuonne F1. Oho, se syötti vielä ratsunkin toi valkoinen. Joo, sen varmaan uskaltaa tässä vaiheessa aika monikin syötä. Ei syönyt pois, mutta mitäs siinä tulee? Lisää valkoinen. Näin, ja mikä sun valkeen voittosuunnitelma, jos tämmöinen tulee? No, musta on siirtymässä. Joo, mutta no, musta lähden nyt ei mitään hyviä siirtymässä. Ratsu pannaan tietysti heti ensimmäiseksi E4ään. Se voisi olla tietysti ihan hyvä. Eli toi E4 ja sitten sen jälkeen pannaan tykki kuntoon. Olisiko täällä tämmönen ja G6 ja räjäytetään ja tällaista. Luulisi, että ne pitää aina tietysti katsoa, että riittää paljon. Mut sinänsä tässä on valkeilla upseeri vähemmän, mutta en mä tiedä, onko tuo ratsu H8 hirveän hyvä. Niin ja sit vois kysyä, että missä se mustan ylimääräinen upseeri on. Niin kun ne on vaan tiellä. Niin valkeilla kevyillä on varmaan enemmän ruutuja kuin mustan kevyillä. Että vanha formula tallissa, niin ei sillä paljon tee. No, tässä ei nyt musta sit halunnut sitä lyödä ainakaan heti. Ja valkee sit tulee pikkuhiljaa. Kato, se ei mikään kiire. Kattokaa, kunkku tuonne B3. Ei mikään kiire. Joo, muistan. Ei mikään kiire. Ja nyt on aika sit lähteä hyökkäämään. Nyt se lähtee sit hyökkäämään valkoinen. Ja tota, dami G3 ja F4 avaa sitten. Ennen tätä avausta, niin valkee vei kunkun tuonne kuningatar puolelle, missä on todella hyvässä turvassa, kun se on suljettu. Ja näin. No nyt se syötiin pois. Okay. Mutta tota, sitähän tämä peli tässä loppukin, eli tässä tulee tuo luovutus. Oliko se niin, että sitten valkea olisi vaan saanut jotain niin vaarallista, että se oli niinku pakko katsoa se lyönti, mutta kuitenkin hävitää varmaankin. Eli tota, niin varma. Poissulkemismenetelmällä ei ole enää mitään siirtoa. Eli tota, onko toi myös se, kato, jos musta panee, eikö valkea panee daami vaikka H4 tai H5, H3, niin jotain tämmöistä näin, ja sitten se uhkaa tota lyötiä H7, tai no ei se kyllä siellä tornit seiskarivillä kyllä pitää vielä jotain. Ai et, niin, se ei ole. Että jos ihan tulee näin. Mutta varmaan toi oli niinku, että tuolta tulee ratsu, yksi ratsu shakkaa ja toinen tulee perässä ehkä tai jotain, en mä nyt tiedä. Tai tuleeko se G4 kautta toi toinen ratsu ja jotain tällaista, niin musta katsoa, että ne on lyödänyt pois ja päästään kärsimästä tästä. Niin tota, niin toi F6 oli vissiin vähän ehkä aliarvioi musta etukäteen, mutta sehän on vaan tuo ratsu tuolla ja G-linjat tulee matit. Mm-hmm. Et tota, jotenkin tämmönen vaivattoman ja tämmönen oloinen vaikutelma tästäkin voitosta tulee, että se tarvii ylimääräisiä rehkiä. Niin tota, sellainen. Ja seuraavaksi mä valitin tämmösen Smyslov vastaan Anatoli Karpov
vuodelta 1971. Aha, silloin kun Karppo voi olla vielä ihan, se oli pikku poika. Niin tota, milloin se, mä en, kuka, mä... 20-vuotias ollut Karpot ollut. Eli ei nyt ihan pikku. 51 syntynyt. Joo, mutta ei se ollut silloin vielä 72, se rupesi olla niin kuin kaikissa lehissä. Mutta voitais katsoa, että mä... Tätä mä nyt sinänsä hirveästi en ole etukäteen analysoinut sinänsä, mutta tämä meni tälleen tosi tasaiseksi ja sitten Karpovaa tässä sitten erehtyy aika lailla. Onks kumpi millä väri? Onks tää tota... Vasilion valkealla, joo. Voiko tää tulla Karokannista siitä vai onks tää? Ehkä, joo. Koska tää näyttää sille E6 Karokannilta aika paljon. No kyllä, kyllä, nimenomaan sen takia mä sanoinkin. Siis kerran mä menin suomalaiseen kirjakauppaan katsoa Sakki-kirjaa ja mä katsoin, että siellä postimerkki hyllyllä, että siellä on, siis, että siellä on filatelia-osastolla, että siellä on ihan Anatoli Karpovin näköinen kaveri katsomassa. Mä ihmettelin, että mitä Anatoli Karpov, Stockmann ja suomalaiset tai akateemisessa kirjakauppa. Mä koko ajan katsoin, on se, ei se voi olla. Miten se täällä tekee Suomessa, Helsingissä yksinään? Mutta se oli käymässä silloin Suomessa sinä päivänä ja kyllä se oli se. Ja mä oon harmittaa, kun mä menin yhdestä Karokannin muunemasta puhumaan, jota vastaan se pelasi Timmani vastaan Jakartassa. Oliko 93 vai milloin se 94 jotain oli siellä MM-matsi. Kun se pelasi ihan samoin muunemmin kuin minä, toi Anatoli, niin harmittaa, kun en käynyt juttelemaan siitä. Kun mä olin vielä ujompi silloin kuin nykypäivänä, niin en mä uskaltanut mennä. Jos ei se vaikka olekaan. Kyllä se oli. No joo, mutta... Joo, tässä siis todellakin helpon näköistä, siis ihan tämmöistä niin kuin lapsishakkiä melkein. Daami lähetti tuommoinen patteri ja varmaan lähetti G5 tulossa seuraavaksi. Tämä on torska, mutta pystyy, sitten ei kannata aliarvioida. Niin tota, todella, voisi sanoa primitiivistä peliä melkein. Mm-hmm. Nyt kun löytää H6, sitten se peruttaa ja sitten vähän näpäistä uraa. No ehkä se H6 on vähän ehkä heikko, että siinä menee se upseri kuitenkin syöttöön, mutta G6 on tuossa pitää ne pelata, mutta tota... Joo. Ja nyt musta haluaisi vähän keventää, mutta Valkea toteaa, kiitos. Se ei Valkea ottaa lähetit tuolta sivustolta uhkaamaan. Ja nyt sitten kun tulee tuo A6 mustalta, niin Valkeen pitää sitten vähän miettiä, että miten tässä nyt sitten saadaan tuota hyökkäystä tulemaan. Ja päättää lähteä etenkin tummien ruutujen kautta tässä hyökkäämään. Ja sitten toi D-sotilaan etenemikin olisi kiva juttu, mutta siinä on joku ratsa tiellä, Valkea päättää vaihtaa ratsa C3 tuohon D5. Vaihtaa, että kone on vähän jäljellä, hitaampi kuin minä. Niin sitten, niin nyt on selvää se, että Valkea suunnittelee pelaamassa ehkä lähettiin B3 ja sitten D5 pelata siihen perään, mutta se varmaankin halusi suojata tuon lähetti H6 tuossa ja ennen kuin lähetti B3 pelaamaan. Ja tota, sitten sitä pelataan ja sitten D5 avataan alarivi Matti uhkauksia, vähän huonompi homma. Ja nyt vielä kun vähän korostuu vielä kun musta eli Anatoli tässä pelaa vielä ratsu D8, niin korostuu vielä se, että niin miksei ratsu A5? Onko se ratsu A5 yhtä huono? Niin tota no sitten lyödään EQT tietenkin. Eikö se ole ihan vaan niin suht simppeli sinänsä? Me yritetään saada... Ai niin joo, sitten lyödään F7 välillä. Sieltä menee välisakkeja. No mä otan tuon mun... Mulla oli tässä tämmönen cheattausenkinen, mutta mä otan sen pois, niin ehkä tää toimisi sulavammin nää. Joo, no sitten vaan... Siis tää D6 oli huono. Joo, eikö se ole vähän yllättävää, että D6 huono? Uhkaa D7 niin vakuuttavasti. Mitäs tässä olisi? Siis välillähän se oli, kun hän ei tietenkään, siis kun kukaan näe parhaimpia jatkoja, niin tässä olisi ollut tehokkaampi tapa kuin toi D6. Mikä se olisi voinut olla? Peruuta sitten takaisin. Joo, mä yritän, kun mun tietokone suostuu tottelemaan mua. No, niin. Eli tässä. Mites tässä olisi voinut vähän vielä parantaa tätä hyökkäystä? Vähän niin kuin yllättävääkin jopa, koska yleensä kun me halutaan hyökätä, niin me halutaan ehkä pitää upseerit laudalla. Niin, kyllä. Eikö B6 lyönti, joka käy kai? Mä oon vaan juunelmassa. Kahdesta sitten ehkä D5 lyödään. Vai voiko se lyödä? Eihän sinne voi lyödä.
Ei siinä voi olla. Voi. H6 jää suuri, mutta sitten... No siellä. Ai ei, kun tota joo ei. Joo, joo, siellä on se H6. Niin. Mutta tota, itse asiassa B6-lyönti on itse asiassa koneen ihan yksi ideasta, mutta sitä ennen meidän pitäisi tehdä jotain. Sitä ennen pitäisi tehdä jotain. Eli se H6 pitäisi saada jonkunlainen, lähettille jonkunlainen, että se ei ole suissa enää. Niin. Jos daami liikkuu siis, niin se ei ole enää suissa. No, mutta se on sitten lähettiä 4, ei siinä ole mitään muuta. Tai sitten lähetti G5 ja sitten tavallaan myöskin se, että sit jos sinne lyö, niin valke lyö ratsulla ja sitten E6 F7 tulee vielä vaarallisemmin uhatuksi. No, se on. Siinä on se ikävä puoli. Lähetti kuitenkin suissa. Tietokoneen mukaan paras muunnelma oli tällainen, että dami H6 ruvetaan niinku hädissämme kiinnittää tuota ratsua. Niin tota, mutta sitten tässä niin tulee vaan näin ja sitten vaan otetaan se laatu ja tietenkin peli on ohi. Eli aika perussimppeli, jossakin määrin tässä ollut yksi tapa tämä voittaa. Se on helppoa kuin osaa. No ei helppoa kuin katsoo koneella. Mutta tota, eihän toi nyt huono toi pelijatkokaan ollut. Mikäs se pelijatkosta oli? Joo, me katsotaan sen, mutta mä haluan nyt pois ton enkinen, mutta nyt mä en onnistu sitä ottaa pois. Voitko karokaa niistä, niin pelastu karkot sitä jo tuo. Sehän pelas E5 ainakin aluksi Kasparovia vastaan. Niin, kyllähän se siis Kasparovia vastaan pelas hirveästi espanjalaista kyllä. Paski vastaan, plus 74 jo tarvitaan. Eli peli meni täällä D6 liikkeelle ja sitten ei tämäkään huono. Tässä on aika ikävä juttu, kun toi alarivi on edelleen tosi heikko. Ja sitten B8 daami ei ole yhtä poissuljettu siirto. Ja tämä on ihan kamala tämäkin. Ja sitten tässä tulikin tämmönen, kyllä, kun ei saa niinku enkineen otettua pois päältä, niin on tää nykyään vaikeeta tää koneen käyttö. Oho, no niin, peruutetaan. Ei kun mä tota, ajattelin, että mä otan sen tuolta jollain task managerilla, killaisin tuon, mutta... No. Joo, eli tuli Dame B8, sitten vaihdellaan vähän tuolta noin lepposasti. Ja joo, F3 on välilyönti jossain, missä. Ja no daami E8. Siis ihan tässä on ihan uskomaton paras siitä oikeesti, siis ihan ihmiselle ihan eikä kyllä Smyslovakaista voi nähdä, mutta ja monethan sanoo, että miksi et tein jotain uurasta tai jotain, niin tulostaulu näkyy tulos, jos voittaa, niin väliäkö sillä. Tässä on no, tota... Dami E8. No niin joo, no sehän voisi olla aika luonnollisenkin näköinen. Niin se tuli mieleen, määrin. Siis sillä on vielä jotain hirveyttä. Eikö tässä oli tämmönen... joo, no siis... Dami lyö F8kin voi pelata kyllä, siinä saa niin hyvin tota... Siis siinä saa korotettua ja näin, et ei siinä sinänsä mitään... Mutta siinä tässäkin ehkä näkyy se, että Dami F8 voittaa myös, mutta tässä näkyy se ehkä Smyslovin luonne, että se haette, että se ei tykkää, että tulee lähettely F3 ja oma kuningasasema heikentyisi siinä muunnelmassa, eli tämmöisessä muunnelmassa. Siis tietenkin tämä voittaa, mutta se jotenkin ehkä ei halunnut vaan, että voi sotilasasema menee. Niin se ajattelee, että no mä voin pitää myös hyvän sotilasaseman, niin mitä tekee Smyslov? Pelaa ylivarman, tai siis semmoista solidia sakkiin. Niin tässä se pelaa vaan torni E3 ja sit se lyö sinne F8. Se haluaa, että ei mene sotilasasema huonoksi. Kun ei ole mikään kiire. Ei ole kiire minnekään. Kun tuli lähetti jo C6, niin sitten se löi sinne F8 ja sitten tuli luovutus sen jälkeen, kun D8 korottu. Kysymys jotenkin... Karpovista ja Karokannista, niin 74 on paljon pelejä Karpon mustilla. Karokannia. Joo. Yksi yksittäinen on vuodelta 66. Niin tässä vaiheessa Anatoli antoi... Luovutti 29 siirtoa kuitenkin vaan pelissä. Tämä oli 7-1, eli jos se syntyi 50-vuotiaana. 20-vuotiaana. Niin, mutta tämä Smyslov oli 50-vuotias. Niin, joo, kyllä. Että sitä kohti menne itse olen tässä menossa.
Tästä tulee tämä aika kuuluisa vissi. Smyslov vastaa Florian ja Budapest, Moskova Budapest, joku turnaus tai kisa pelattu Moskovassa 1949. Tämä on sen verran, että avauksessa heti tulee tämä juttu, niin mielenkiintoiset. Eli tätähän se pelasi aika paljon. Ahaa, no niin, tätä. Tätähän se pelasi aika paljon tämän tyyppistä avausta. Ahaa, nyt tuli daamia. Kumpi on siis? Valkeilla Smyslov. Smyslov valkeilla. Ahaa, kuka tuon daamia kuuden pelasi? Daamia viiden vai? Anteeksi, niin. Joo, Florian, Tibor Florian. Joo, tämä ei tota... Mutta tämä on jossain nähnyt tämän seuraavan kuvion. Eli tässä musta kuningas on kohta F6, lähtee vähän kävelylle, ja itse asiassa G5:ssäkin kohta. Ja mä edelleen yritän epätoivoisesti katkaista mun henkinen. No niin, siitä vaihtui G7 ja ratsu G5. Ja mikäs tässä nyt oli se? Syy, ettei G5 lyödä. Tai kyllä se pitäisi lyödä, joo. Niin varmaan pitäisi tehdä. Mutta musta on ahneenhan katto T2 ilman ne lähetti. G5 tässä pitäisi lyödä, valkkilla on kyllä sitten ketu. Mutta katto vaan, että ilman ne lähetti E2. Että eihän tässä mitään. Mutta sitten tuleekin pieni. Niin, jos E2 löisi, mitäs? Daami G7. Joo, taas se, sä oot ehkä nähnyt tän. Ei, mut se on semmonen, millä yleensä pannaan no niin. Luukut kiinni ja sit ruvetaan sotilailla tekemään. Joo. Niin tässä musta löi ton ratsun mieluummin. Ja sit tuli se daami G7. Mutta tässä olisi voinut löydä tuon lähetinkin, mut sittenkin käy vähän huonosti. Mitäs tässä valkea nyt jatkaa, jos tulisi täällä torilla E2? Luulisi. Ai jaa, olisi nyt kyllä kai F7 on luulisen. Tää on jotenkin jopa vähän vaikeampi. Tää on siinä. Kyllä se valkea haluaa tuon ratsun tässä säilyttää, on se sen verran hyvä nappula tässä kuitenkin. Niin F4kin voi pelata, kun tämä ei ole diagonaalissa. Joo, F4 voi pelata tai H4, mä en ihan varma, että kupi on parempi, mutta sama idea kuitenkin. Siinä F4ssä on se hyvä puoli, että daamilla on vielä H4ssä ruudut. Joo, mutta onko daami menossa H4? Ensiksi menee F7, se pitää suojella. Eli nyt tulee sitten toi torni F8. Ja sitten sen jälkeen, niin sitten tässä on tämmöinen aika niin kuin tuo valkeen ratsu G5, se hamuilee yhteen ruutuun, mutta siellä on joku tiellä joku oma nappula. Pitää tehdä vähän tilaa. Hyvä vihje, mutta mitä se siellä D5 tekee? Tuo pitäisi tuo E7 ruutu saada. Ai mitä siitä tässä nyt ehdotella, mä oon ihan sekas. Eli tällainen, tää on yllättävän vaarallinen, toi mennä shakilla. Ja jos kunkku lähtee sitä suojelemaan, niin siinä ei hyvin käy, koska sit tulee vissiin vaan torni E1 ja sit tulee täältä. Oliko se niin? Niin tää romahtaa nyt tää musta peli tässä aika lailla. Niin se meinaa syödä nyt upseen. Ja sitten niin tuossa on tuo D6-shakkikin, joo, tietenkin D6-shakkikin on tässä vähän kiusallinen. Ensin torni A1 ja sen jälkeen D6-shakki alkaa olla siinä. Tässä niin kun näkyy tämä harmonia, tai muusta nappuloiden yhteispeli, tämä ratso on ihan turha nappula. Tällainen oli joku tietokone, että musta yrittää suojella tuo torni ja sitten D6-shakki ja sitten se vaan voittaa. Niin tähän tyyliin suunnilleen, niin. Niin pelissä sitten tuli toi
Kukkula G5, eli tämä on pelijatko, mutta sitten tuli Vesan inspiroima Dami G7. Kyllä nyt tulee hiki hattuun kyllä musta. Eli tota... vähän uhkaa F4, joo. Oliko kenellä muulla oli vähän tämän tyyppinen shutdown niin kuin kuninkaan? Mä oon nähnyt tämän saman idean joskus. Vai eihän se tää peli voi olla? Se on tämä tuo... niitä, mä oon aika monta tämmöisiä. Semmoisia, että kunku G5, Dami G7, semmoisia mä oon nähnyt. Niin tota, musta tässä vielä yrittää, mutta ei ole enää vissiin. F4 ei oikein ole mitään, mitä laittaisi. Torni E4 voisi pelata. Joo, sehän tulikin. Oletko varma, että se on tullut mukana katsomassa? Joo, se on siis poissulkemisella ja... Torni E4, katsotaan mitä, se tulee varmaan G3 vaan. Uutta pyssyä pesään. Joo, tässä itse asiassa tuli ehkä hieman yllättäen, no on tää kyllä nyt aika harmittavaa, kun näkää koko ajan, kun mä yritän nää enkinen ottaa killapäilit poistaa, niin se ei suostu sitä tekemään. Joo, F4 sakki tuli siitä huolimatta, ja sit vähän vaihdellaan, ja sitten tuo kuningas on tuolla. Ai se menee suorin. Kuningas on tuolla, tuli tämmönen lähtisen, ei edes paras siitä, mutta täsmälleen täydellisesti riittävä, ja sitten tulikin täältä jo sitten 2-0 Matti vissiin tulee. Niin, 3-0 Matti. Sieltä tuli ja luovutus. Aika hauskasti, että tuo kuningas tulee tuonne alariville asti. Et se ehkä luuli, että se voi korottaa ehkä. Voisikohan näin pääse käymään. Kuningas korottaa itsensä daamiksi. Niin, sit se olisikin paha. Mutta tota, ei vielä hetki sitä ajatellut, että se, tuolta, se oli tuolla G7, että se on kohta sitten ala ykkösrivillä. Ei olisi ehkä uskonut, jos joku olisi väittänyt. Joo, aika kiva. Ihan hauska kuninkaan heitto. No, tota, joo. Ja tässä meillä nyt olisi tarjolla Paul Penkkoa vastaan. Niin tämä on tiukka loppupeli, kun sitä on ollut puhetta, että se olisi kova loppupeleissä. Ja tota, hypätään suoraan tämän loppupelitilanteeseen. Ratsa C6, ja itse asiassa on Paul Penkolla oli valkeilla aika jopa etua. Mä en just sano, että ei ole mahdollista, että Paul Penkko on musti. Tiedätkö mikä tämä? Ei. Sillä on B-sotit. Ai jaa. Niin, ei ole tuota Penkkokan pittiä. Tämä oli C4 C5 oli avauksen nimi. Niin, ymmärrän kyllä. Mutta siis itse asiassa tämä on ihan tasan, ja tässä ei niinku pitäisi olla mahdollisuuksia mustalla voittaa tätä, koska eihän Valkeilla mitään vikaa tässä ole sinänsä. Valkeilla on kaikki ihan hyvin, eikö se ole? Kaikki ihan hyvin. Ei tässä niinku ole mitään vikaa. Niin tässä menee, niinku, usko, 9 siirtoa ja Valkeilla luovuttaa. 9 siirtoa Valkeilla luovuttaa ja kuitenkin on... Eikö siis musta luovuttaa, anteeksi. 9 siitä on musta luovuttaa ja kuitenkin Penkko on ihan kova pelaaja. Niin, se uhkaa. F7 tippuu käydä, se pitäisi katsoa. Joo. Miten tässä nyt pitäisi tehdä? Tässä on nyt, tämä itse asiassa ei ole mikään helppo nakki missään nimessä. Yleensä näissä on, että hyökkäys on paras puolustus, mutta onko se nyt aina näinkään? Niin tota, tässä on... tässä on aika. Jos valkeen ratsu pääsee E5, niin eikö siinä sitten käy huono? Hyvin sanottu. Kyllä, näin olisi luullut, mutta musta sallii sen. Mutta jos, no sit se kyllä häviää, koska F7 tippuu mun mielestä aika katastrofi. Joo, kyllä oikeasti hyviä näkökulmia taas kerran. Eli toi ratsu E5 pitäisi estää, musta ei estänyt sitä. Musta olisi voinut... Se joko E5 tai G5 on melkein pakko. Eikä nyt E5 auta siihen, ettei ratsutu E5, ratu E4 ja mihin tuo torni menee, mutta... Ai jaa, siinä on niin helppo. Niin tota, en mä halu, torni ei varmaan halua B5 mennä jemmailemaan itseänsä. Eli ei kai tää nyt ole se ratkaisu, niin sit se on... Niin tota, mutta tässä olisi voinut pitää sen tornin siinä tossa hyvällä rudulla toistaiseksi.
ja tuoda tätä ratsua täältä, koska mustallakin voi olla ideoita lähteä uhkaamaan F2. Ja jos tulee E4, joka idea on ajaa se torni pois, niin tässä muunemissa niin tässä käy sillä lailla, että tässä tulee tämmöinen jännä tilanne, kun eihän valkea ehkä tornilla halua lyödä nyt F7. Itse asiassa pitää lyödä, koska muuten menee F2 ja häviää. Eli tuo pakko lyödä torni edellä, siis korjaan. Tulee kuningas G8. Ja nyt tässä on aika jännä tilanne. Kummalle sitä nyt on kääntymässä? Torni G7 voi. Ratsu E1 shakkia, eikä sitä ainakaan. Siis torni on suoja kyllä D7:ssä. On. Hetkeli, mikäs tässä olikaan? Niin, se on kato se välisakki sitten kuitenkin, että... Niin. Eikö siis täällä on F2 shakki ja sitten sen jälkeen, kun se lyödään, niin sitten lyödään E5 ja sittenhän siinä on kaikki kunnossa, koska torni pääsee F-linjalta F8 ja tulee välisakki. Joo, aivan. Joo, niin tämä ei, joo, tämä ei toimi valkeelle. Mites tässä valkeen saa sitä pelastettua, että tässä tulee jopa voisi sanoa siirtojen toistolla tasapeli. Mitä? Ratsu C4. Joo, ratsu C4 ja sitten pitää siitä, tai jos haluaa voittaa, niin pitää siitä tornia ja sitten se tuleekin tuonne. Niin tässä oli semmoinen, että periaatteessa E3 se haluaisi periaatteessa, mutta sitten tässä tulee toi ratsushakki ja sen jälkeen torni varmaan, että sieltä on B-sotila. Eikö sitten sä näytä torni siis, sit musta vaan voittaa. Ja torni suisi F7. Tätä ei voi pelata. Pakko tulla D6 ja sitten tämmönen hieman kryptinen siitä, kun torni D2 ja nyt pitää valkea pelata ratsu C4, jos se haluaa remman tässä. Mutta tää oli se, mikä olisi se paras jatko ja penkko olisi tasapeli varmaan ollut mahdollisuus saada, mutta nyt tulee sitten iso virhe tässä. Ei tule sitä ratsupia, eli tavallaan se niin F2 uhka, tässä tuli heti torni D2 ja Pekko ajatteli, että tämä toimii näinkin, että vaihdetaan sotilaat, mutta tämä ei toimikaan, koska nyt tässä on etenkin tuo musta ratso huonommin ja musta ehkä ajattelee, että tämä on vain sotilaiden vaihtokauppa, mutta tämä on kaikkea muuta kuin vaan sotilaiden vaihtokauppa, koska mustan kuningas voi joutua tässä aikamoisiin ongelmiin tässä. Ja musta pelaa H5, ja oli tosi siinä ratsukevis paljastussakki, niin sitten tulee shakki G5, kannattaako mennä H6? Ei vissiin. Mä oon mennyt liian monta kertaa, mä en sanonut mitään. Eli H6 ei oikein voi mennä, mutta tääkin on veri. Tästä tulee tosi kaunis siitä kyllä nyt. Mitä valkea haluaisi pelata? Haluaisi pelata F4 tietysti. Kyllä. No niin, siitä se lähtee. F4 me haluttaisiin pelata. Ai siis kuningas F1. Nerokasta. Juuri näin. Kuningas F1 ja sitten käy huonosti mustalle. Jos olisi joutunut peräriville, niin sitten se on ilman muuta siellä pihvi, etteikö se mene? Niin, niin, jos olisi mennyt peräriville. No, joo. Niin useinhan sitten jos menee tänne jonnekin F8 tai jonnekin, no se on varmaan aika tyhmä ruutu sekin tänne, niin sitten usein tulee näitä ratsuhoisiska ratsu F6 shakki-ideoita ja sitten se on jumissa. Mutta mut F8 sitten on mentävä, mutta se häviää tuo E6 heti. Että... Niin, torni, joo. F8, jos se menee, niin Niin sitten päästään tässä sakeilla tulee tuolta vissiin. Ei, koneessa on jotain H4 ja jotain tuommoista. Ja kunkku F3 ja sellaista. Niin kunkku F3 jälkeen on vaikea kyllä suojella, koska ei täällä torni oikein voi... Ei täällä oikein voi torni mielellään olla täällä E1:ssäkään pitkään. Ei, kun sillä loppuu ruudut kuningas F1. Niin Kuningas F1 ja sitten F4 ja sitten ei ole enää kuin E3, kuningas F2. Toimiks tää? Torni B2. No kyllä se siis torni B2 vaihtuu tuohon ja... On tää valkeille tääkin parempi. No, oli tääkin parempi, mutta pelissä tuli tosiaan tää ja kunkku F1 jälkeen, niin musta uhras nyt tuon laadun, tai siis niin laadun uhras, koska tuo oli F4 tulossa ja Matti F7, se ei mikä tahansa sakki. Niin sitten tää on taas peli on kohta luovutuskypsä. Kivasti se ratsukin sitten vähän niin kuin jää,
niin ja näin, ja kunkku on valmis tekemään ihan mitä vaan. Ja kunkku voi mennä syömään E-sotilaan ja sitten C-sotilaan tai mistä järjestyksessä sinne haluaa. Et siinäkin oli semmoinen aika ei niin vaarallisen näköinen tilanne, ja yhtäkkiä oli Smyslov voitti Penkon vuonna 69. Että pitkään se näitä vääns noita pelejä. Ja no nyt mä ajattelin tämän kokonaisuudessaan katsoa. Mä en ole nyt en ole analysoinut tätä, mä oon tämän varmaan 4 kertaa käynyt läpi tämän Paul Keresin ja Smyslovin peli. 24. kierros. Sehän oli joku semmoinen tilanne, että oliko se 1,5 sotilaan etu siinä vaiheessa Zürichin turnauksessa tuolla Smyslovilla. Ja sitten oli vielä, oliko se niin, että Keresillä oli vielä tulossa vapaa kierros vielä sitten edessä, mitä Smyslovilla ei ollut. Ja sitten sen takia Keres ajatteli, että sillä on vielä valkeat värit, eli sen pitää nyt voittaa tämä peli. Ja tämä oli kai sitten vielä se peli, jossa oli niinku Keresiä painostettu sopimaan lyhyt tasapeli. Eli tämä oli siis se, joo, sitä. Joo. Väitetysti. Niin, no Keres nyt ei ollut suuri Neuvostoliiton ystävä muutenkaan, niin käsittääkseni en siis tiedä tarkkoja, mutta ainakaan ei ole mitään sympatiakuvia koskaan ollut missään. Ehkä Iivo ei suosittu. Niin, tässä oli tavallaan Keresi, ja Keressä nyt oli siis parhaimmillaan, kun pääsi hyökkäykseen käsiksi, niin, niin sitten se hyökkäys kyllä kanto usein pitkälle. Lähtee täältä C4, mutta kyllä tämä tulee sitten tämmöiseen vähän niin kuin Daamikampiitin tyyppisiin asemiin. Ei, vai onko tämä Daamikampiitin yhtään tyyppisiä? No, onko tämä katalonialaista? Ei se katalonialaista ole. Niin, kun ei ole G3 eikä mitään, joo. Tämä on mun mielestä Daamikampiitin tyyppistä peliä. Ja tässä valkee taas tekee vähän samaa kuin noissa, että H7-patteria tässä katellaan, että ei katsellutkaan. Niin, tässä on se ongelma. Mikä tässä on ongelma? Miksi se valkee pelaa B1 ja ota H7-patteria? No C4 on vähän suissa. Niin, C4 on suissa. Sehän tässä onkin, että tämä on vähän niin kuin suissa. Niin me ei oikein päästä tuonne, vaikka me ehkä muuten haluttaisiin sinne. Et tässä on ehkä valkeilla joku tapa pelata, niin ei tässä nyt tietenkään mustalla mitään etua nyt, mutta jotenkin tämä valkeen ajatus siitä, että lähtee hyökkäämään, niin se jotenkin vähän tässä saa pienen pikkukolauksen tässä vaiheessa. Mutta no nyt saa taas valkojen vähän hyökkäykselle ehkä pieniä toiveita, ja täältä lähdetään. Eli Keres tosiaan valkeilla ja Smyslov mustilla. Ja jos tämä oli tosiaan se peli, tai varmaan onkin se peli, mutta mä en tiedä nyt tästä, mun mielestä Smyslovin kirjassa, ei siis Zürich-kirjassa, niin ei kyllä Bronstein kirjoita tästä mitään, varmaan ihan viisasti ei kirjoita mitään. Joo, ei ollut sen aika vielä. joo, mutta nythän näyttää valkeen hyökkäyksellä ole aika hyviä perusteita. Bronstein olisi jossain haastattelussa, että jossain Sosumun kirjassa kirjoittanut, että kaikki tietävät, minkä takia hän ei kommentoinut. Joo, okei. Okay. Voin muistaa väärin. Mutta tässä tosiaan valkea näyttää saavan aika kivan näköistä hyökkäystä. Ja tässä sitten kuulemma, siis no, mä muistan vaan, kun tässä tulee toi G6, ja sitten Keres ei yhtään lähde peruuttelemaan, niin mulla on jotenkin sellainen muistikuva on, että tästä torni H3 jälkeen, että Smyslov ei hirveästi olisi miettinyt H5 lyöntiä edes. Vaikka se näyttäisi olevan niin mukavasti, mutta voiko se hakea, katsotaan. Oikeastaan hakea. Lyötäisikö se daamilla? Niin tästä tuli ihan kauniita muunnelmia tässä muistaakseni. Eli nyt on tietysti H7-matti, mutta aika tunnetusti tuommoinen lähetti tuossa, mikä on sivustoitu, niin sanottu sivustoitu lähetti, vaikka se nyt olkaa sivustoitu, niin voidaan leikkiä, että se on sivustoitu. Niin kyllä se pitää H8-sakit ja kaikki. Mutta muistaaks joku, mikä tässä oli valkeen voittosuunnitelma? Kannattaisi tulla lähetillä D3. Vai daami H6 ensin ja pitää tuo kumppu tuolla. Mutta sitten se voi pelata kuitenkin lähetti sitten torni G3. Niin tämä on nyt ehkä tulossa, joo. Joo, se on kyllä totta, joo. Daami H6 on parempi, näyttäisi aina.
se uhkaa lähettiä. No, sitten tässä voi mennä aikaa vähän liikaa hukkaa. Ja... Millä se sen suojaa, kun tulee tornike 3? Jaamief. Ei suojaa. Ei voikaan. Okei, odotas, mikä tässä oli? Tuolla pihvi, että nyt pitää ehkäistä toi lähetti D3. No, pitää, no tuolla se ehkäistään, lyödään tuonne C4. Sillä se on ehkäistä. Sitten niin tulee torni G3 shakkia. Sitten on pakko pelata kuningas H8. Joo, se H8:ssakin ruutu. No niin, on siellä tietysti. Ruutu sielläkin. Et jos, itse asiassa koneen mukaan tämä on valkea paras siitä. Okei. Niin varmaan joo. Koska... Vähän lisää bensaa myllyä. Niin ja okei. Tässä on nyt... Tässä on nyt... Miten tämä nyt meneekään? Näin. Sitten tässä on niinku tasapeli. Tässä on se tasapeli tässä. Tämä on se valtion paras puolella. Tasapeli. Niin, tuommoinen sopuremma. Nimenomaan. Tätä se, ne oli varmaan valmistunut. Otetaan tämä sopuremma tästä. Mutta ei Dami Hokus ole paras, kun tässä on valkeilla voittu jatkoa. Mutta tämä oli remman monema tämä. Ihan hyvä kun ehdotit. Jos haluaa voittaa, niin... Pelannut remmoja. Panu. Se on se kirjassakki, se saa sitä aikaa. Niin. Tällä kun pelattiin D-lyö C4. Okei, sori. Eikö se... No, mulla taas vähän. No. Eli tässä valkeilla tosi... Eli miten me voitaisiin estää kunkku F8 muulla kuin Dami H6? Niin joo, A4. Tässä tulee mieleen se Botvinnik vastaa kapaplankka. Siellähän se tuli A3 kautta. Mä just se minä mun YouTube-kanavallani kommentoin just sen pelin lopputuoksina. Tai sitten se on tulossa. Eikö se ole tulossa huomenna? Eli spoileri, huomenna kannattaa katsoa Botvinnik kapaplankka tulee Salmin Sack-kanavallaan. Tervetuloa sinne. Niin, eli tää voittaa valkeille. Niin eli tämä voittaa valkeelle. Ihan näppärä voitto. Sitten menee kuningatar, pitää laittaa vissiin E7 väliin tai shakkeihin ja sitten se kuningatar kuolee. Eli tämä oli yksi syy, miksi sitä ei kannattanut lyödä. Toi A4-idea. Ja musta sitten vaan löi tänne. Eli ottaa sen nyt avaton diagonaali tuonne G2 ja sitten jos se lyö takaisin, niin sitten tässä oli sellaisia muunnelmia, että toi lähetti. Niin tämä taisi ollakin niin, eli jos tulee näin, niin sitten me voidaankin lyödä se, eikö vain? Koska tässä niin musta on uusi resurssi. Niin, lähetti E4. Aivan. Vanha juttu, joka aina unohtuu, kun uhraa. Ai sulle käy siinä. Eli tämä on nyt voittaisi sit mustalle. Ja sitten kun mustillaan, niin sitten luulee olevansa näin. Eli tämän takia valkoinen ei enää voikaan lyödä sitä takaisin, vaikka se periaatteessa varmaan haluaisi, koska on toi sotilaskiähän vaarallinen. Ja nyt sitten sen takia niin valkea löi H7, mutta musta pelaakin C3 sotilaan. Ja sitten menee peli aika jänskäksi tässä. Dami C1. Näyttää vähän vaaralliselta. Tässä ei käy vissiin, kun lähti G7 ei toimi. Koska ne vaan lyödään varmaan pois. Dami H6 on kyllä aika väkevä uhkaus. Niin. Mutta tarkkaan se olisi Mislovta laskenut. Jos tulla lähti G7, niin eikö siihen tule torni H8 shakki? Mitä se voi lyödä vaan jaa vai voiko? Hmm. No jos Remi haluaa, niin voisi lyödä pois varmaan. Mutta jos tulee lähetti G7, niin nyt tulee torni H8 shakki. Niin tuleekin itse asiassa, olet täysin oikein. Valke tekee matin, joo, kaunista. Sä oot kattonut nää taktiikkoja. Ei, nää on näitä Tristo ja Tomin luulemia. Joo, tosta tulee voitto. Timothy Pinnamista tuli tollaan kerran matti. Oi, mulla on yksi hienoimmista peleistä, eli jopa hienoimmista Timothy vastaan. On se. Niin toi torni H8 Dami H6 voittaa. Valitettavasti mulla taas läkätään. Niin tässä sitten tuli musta pystyy kuitenkin estää tuon Matti uhkaukset. Joo, mä yritän laittaa. Mä yritän laittaa. Ai se miettii.
se on... Niin tota... Joo, mä yritän tosiaan sitä laittaa, kun... Eikö se vieläkään tullut? Oi voi. No kun sä on vienyt niin paljon, että mä en voi saa sitä edes pois, että se on semmonen. Kannattaa yleensä määritellä silleen, että sä laitat sinne käyttää yhden vähemmän niitä CPUta, mitä sun sun koneessa on. Sit jää se yksi CPU käyttössä. Nyt se vie sun koko koneen. Mulla on tässä lukee yksi CPU, tässä lukee. Voi voi. Se vie vaan yhden koneen. Niin. Eli nyt se toinen. Teki jotain. Vastaan varmaan kohta siihen. Eli tässä sitten, miten musta voi sitten pelata paremmin. Musta voi tuoda lisää rautaa rajalle suojaa H8. Dami lyö D4. Ai se on niin. Eli dami lyö D4. Ja tullaan tänne, niin valke ei uhkaa vissiin mitään. Valke uhkaa vissiin viima. Ei kun uhkaa se tori G7 matti siis. Tori G7 sakki, dami H7 matti. Joo. Mutta kun tehdään henkireikä, tornilla siirretään alariviltä, niin sit se onkin siinä. Ai, peli on ohi. Tämä on ihan uusi juttu meikäläiselle, että tällainen voi. Juu. Nyt on peli ohi. Nyt on valkea vielä vähän jatkaa, mutta nyt on peli oikeasti ohi. Ja valkea väistelee. Ja näinkö tämä peli meni? Joo, tämä peli. Voi helvetti. Ja luovutus tuli. Ja musta voitti. Tämä on musta toi daami D4 jälkeen, niin toi torni, että sitten se torni vielä toimii. Että se on aika hyvä juttu. Aina oppii. Niin tota... Mikäs tässä... Niin ja sitten tulee uusi kuningatar tuolta. Niin D1, niin se on sitten selvä juttu sitä kautta. Eli se C-sotilas se ratkaistaan lopulta. Mutta tämän jälkeen sitten, vaikka kerrassa ihan hyvin pelaskin, niin... Oliko se nyt kolmanneksi vai neljänneksi? Ronstein oli toinen. Kaveri, joka oli seuraavana. Ronstein. Keres ja sitten on Resevski käy kaukana. Resevski, joo. Ronstein, Keres. Resevski. Ja Resevski oli 16. Joo, joo, sillä. Tuossa on Keres ja ajatellaan tuota Myslovia. Ja. Keres ja Myslovin välinen sautelun tasa. Ne on pelanneet yhteensä 42 peliä ja se on sillä tavalla, että kumpikin on voittanut ja hävinnyt 10 ja sitten on 12 mennyt tasa. Joo, eli tuossa tota, oli nyt semmoista pakkovoittoa, ja niillähän tuli lopulta, oli, loppu, oli kaksi pistettä, oli eroa tuossa turnauksessa, tietenkin sehän on sitten ihan eri maailma, niin tietenkin otti vähän varman päälle Smyslovia, Remmoja ja tällaista, mutta tota, se on. Ja no, jos me kasilta vaikka lopetellaan, niin katsotaan tuossa siellä jotain tota, tässä on nyt Amsterdamin kandidaattiturnaus. Smyslov vastaan Bronstein, 56 vuodelta. Seuraava esimerkki, ja tässä tota, joo, tässä on taas tosi jänniä muunnelmia tässä. Eli Smyslov valkeilla, Bronstein mustilla, ja niin, mustan vuoro, onko se jollain etua tässä? On valkeilla ihan selvä peli. Onko? Kyllä nyt siltä näyttää. Okei. Okay. Valkeet pelaa F4, niin mitä musta tekee? No se on mustan vuoro. Se on tietysti pieni onni tässä. No niin, mutta siis... Jos se ei pelannut F4 joo äsken. A-sotilaan suojaaminen on vähän vaikeaa. No joo, senhän voi suojata epäsuorasti. Vie sen uhkaajan pois, kuka sitä uhkaa, niin sit sitä ei enää uhata. Niin. Se voi olla joskus niin yksinkertaista tämä sakkipeli. Eli jos toi nyt vaan tekee ton sakin tuolta, niin ei se sieltä kyllä ainakaan sillä tornilla tuu sitä uhkaamaan. Niin tota, ei tää nyt mitään helppoa valkella tavoittaa ole. Ei tässä ole edes mitään etua varmaan. No nyt kyllä kai kuitenkin mä luulisin, että F4 kannattaa pelata, niin sitten tuolla lähetillä on vähän hankalaa tuolla, se ei pääse heti takaisin. No lähetin voi viedä sellainen turvasatama ehkä, jos se haluaa, niin se voi viedä tuota D2 kautta vaikka A5, niin siellä se on niin turvassa, että sitä ei uhkaa kukaan. Eikö se ole vähän out of... No ehkä, mutta kyllä se ainakin estää, että A7 tipu, niin mitä valkeillakaan sitten on? Ei sillä merkittävästi ole. Pelaa, tuota, pelaa tornin C-linjalle, kyllä mä luulen, että pystyy sen.
niin tota niin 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 tässähän voi itse asiassa musta voi ottaa se sellin ja haltuun ekana, niin siinähän tuut sit. On tää tota aika tasan pitäisi olla. No nyt on joo kyllä. Ja, musta voi pelata ehkä tälleen, lähetti D7, lähetti E6 ja, tai jotain tänne näin, niin riippuu tilanteesta. Niin, tota, mutta ei tullut. Tässä Bronstein teki virheen tässä. Ihan tasainen asema. Ja tämä on aika kaunista, miten se meni peli pieleen. Tuli, tota, lähetti tuli D2. Sä ajattelin, että se tulee A5. Ja sitten se katsoi, että valkeinen kannattaa A7 hakea, koska sitten tulee varmaan sakke alariviltä ja lähetti pääsee ehkä sittenkin A5 ja musta valkea. Eikö sieltä tippuu ratsu D5 tietenkin joo. Niin, niin, tota, niin mitäs valkea tässä nyt keksi? Eli se Myslow. Se varmaan kärppänä odotti innossaan tätä tilannetta ja nyt valkeilla on tosi iso etu. Olen melkein mun mielestä puun takaa tämä chanssi kyllä. Mutta niinhän ne välillä tulee. Välillä tulee, joo. Että vinkkejä on vähän, täällä on alarivi ja sitten täällä ei torni ei suojaa tuota alariviä. Tai ainakaan F-kasiruutu. Jaa. Kai se on sanottava, että Smyslov on parempi pelaaja kuin... Älä nyt, vähättele itse. Mutta tässä on toi tota joko torni F3 tai E6 jompikumpi. Niin, aivan hyvin sanottu taaskin. Hyvät vaihtoehdot, mutta kumpi? Ai mutta torni F3 niin on suissa toi ratsu. Kyllä se varmaan vieläkin se torni voi tulla sakkaa sitten tuosta tulee niin, just se ja kato sen jälkeen, kun taas se pääsee karkuun ja sitten on D5 suissa. Joo, kyllä se E6 on erittäin hyvä tässä. Mm. Ja se on pakko lyödä. No eihän sitä voi lyödä. Sä hävit heti. Torni F3. Sä hävit heti, jos sä lyöt sen. Sehän se ongelma onkin. Niin aivan, joo. Siellä, täällä on nyt se torni, siellä on ykkösnivelma. Ei voi oikein, siis tää on paras, mutta tää on ihan kamalaa. Juu. Kaunista, niin, mutta tehokasta. Juu. Kaunista, mutta tehokasta. Ja yksi, suht simppeli kuitenkin. Ja toi väistö G8, se on ehkä vielä vähän huonompi. Eli nyt näkyy siis tää kahdeseromatti täältä. Ai se oli kuitenkin noin suora, joo. Mä nähnyt tota, että A7 oli suussa. Niin, no, joo. Ja siis noin pienestä kiinni, kun se torni, se yksi sakki huusi siellä itseään kuitenkin. Ja nyt jos ei sitä voisi syödä, niin EQ saa ihan hirvu monsteri. Ja tota, ja. Sitten peli meni, lähettiin, tuli G5, ja se yrittää tai E7 sakki tietysti ottaa pois. Ja tota, näin. Mutta H4 on vähän kiusallinen. Eli, niin. F6, niin se varmaan lyödään ja sitten... Ja mitä tulee lähettiin F6? No sit voidaan varmaan jossain muun mielestä tuoda se A7 kohtaan. Nythän, tota on toi, niin, nythän on kunkulla tuli H2, pakoruutu, eiks vaan? Mm-hmm. Tää on varmaan aika tärkeä näissä muun mielestä. Nyt voi valkeen torni poistua, kun torni sakkii, voidaan palata kunkku H2. Kaikki toimii, nyt musta otti tämän näkökulman. Mutta tota, nyt tuli se lähetti H3, eli kyllä se oikeita idea-aiheita oli kyllä. Nyt se onkin maukas, joo. Nyt tuli sitten, ei tullut luovutus, kun lähetti D7, mutta nyt tulee taas A7, nyt kaikki toimii valkealla. Tällaisi nyt vaan sitten meni peli, että... No mä en tiedä, miksi kunkku F8, kyllä H8 nyt paljon parempi on, mutta on sekin aika ikävä sitten toi torni B7 jälkeen, ei sekään kivaa ole varmaan. Ei kun siis torilla Davidin jälkeen sekään ole kivaa ole, mutta... Tämä vielä helpottaa vielä tietenkin vielä voittoa, kun alkaa tulla tuota alarivimattejakin näissä jossain muodelmissa. Niin tota, no ei tässä, tämä on vaan nyt on sotilas enemmän ja todella hyvä peli. Niin tota, aha.
Joo, ja nyt sitten uhkasta Matti DF5:stä, ja eihän sitä voi sitten enää mitään pelata. Tässä on hyvä esimerkki erilaisista lähetistä, että jos sitten pääsee uhkaan nyt Matti-uhkauksia, ja toinen lähetti ei kuitenkaan pystynyt uhkaa estämään. Niin. Sitten se oli taas meno, yritti tuossa, mutta nyt tuli luovutus, eli sieltä nyt menee lähettikin vissiin vielä lisäksi. Tässäkin oli hyvin tasainen asema, sitten yhtäkkiä Smyslov oli voittanut, eli tässä oli vielä kone mukaan ihan täysin tasa, mutta torri se yksi sakki on ollut tasa ja lähetti D2 suunnilleen häviää. Eli tällaista niin kuin, tasaisista peleistä, se on pelattu 31 siirtoa ja tasasta on, mutta sitten se ratkesi tässä sitten. On kyllä aika kummallista, että varmaan musta on jotain ajatellut omasta pelistä ja jotain ylimääräistä, kun tuo A7 on niin kuin lopullisesti suissa, ellei A1 tehdä jotain. No joo, mutta kun se katsoi, että ei se voi heti hakea, kun tulee torissa yksi shakki ja Davis tippuu, niin se katsoi, että ei tässä mitään hätää. No, se ulohti tuon E6-siirron tuossa välissä. Niin, tai ei nähnyt. Niin. Nimittäin se on aika tyhmä, jos näkee sen ja sitten unohtaa. Joo, sille on joskus käynyt, että näkee sen hyvän siirron. Mä olen joskus nähnyt 3 siirtoa aikaisemmin voittosiirroista, kun mä tuun siihen, mä en enää muista, mikä siirto se voitti. Ja mä en tiedä, joo, pelannut sitä. Joo, vaimo puhuu semmoisesta kuin Alzheimerista. Aa, niin kai se on se, joka tietää. Mutta joo, tämmöistä niinku tarkkaa peliä ja ihan niinku ei mitään niinku ihan superhäikäisevää niinku morfimäistä meininkiä, mutta tarkkaa hyvä peli ja no se ei ole semmoinen gangsteri kuin toi Kasparov, mutta on toi kuitenkin siis tommonen, se on kuin Mankeli perkele. Mankeli se litistää varmasti. Joo, litisti. Mikä minusta on aika mielenkiintoista, että kohtimismatseissa hän missuppilasi niitä vinaverhuunelmia Valkeella, jossa Valke ei pelaa E5. Joo. Jotenkin ei kuulosta niin kuin samalta sarjalta kuin jolla peli. Ja kyllä tunnustan, että en ole niitä katsonut, mutta tiedän, että hän on. Joo, kyllä minä jotenkin ranskalaisia tässä tuli myös vastaan, että kun mä näitä pelejä katselin. Eli et summas ymmärrän, mitä me nyt tässä katseltiin. Eli me nyt katsottiin, täällä on siis esimerkiksi Ivantsukki vastaatti, ehti Smyslov pelata, voitti, ja mitäs tää nyt ottais, ja sitten 2000-luvun viimeisin siis kisapeli 2001, niin hän voitti sitten ton Polgarin Sofia vissiin. Joo, sekin on ihan hieno peli. Niin näin. Ulfinkin ehtinyt voittaa, vaikka se on niinkin solidia. Ja Jan Timmanin peli oli aika hieno. Se on vuodelta 81, niin voitti ihan hienosti Timmanin vielä. Itse asiassa voi olla joku peli, jossa tässä... Siis mulla, siis itse asiassa suosittelen katsomaan vuodelta 1940 Smyslov vastaan Petrov. Sitä mä Sakkiverillä katsottiin paljon. Tosi hieno se, semmoisia asemallisia ideoita. Että katsotaan, jos mä jossain välissä näytän sen. Se oli itse asiassa mun pääpeli tänään, mutta se nyt jäi näyttämättä, kun me varmaan lopetellaan nyt tähän. Joo, kiitos. Joo, kahdeksi. Kiitoksia, todella hieno. Et sakkipeleissä saa aikaa kyllä kulumaan, jos niitä kattelee vaikka viikko. Kiitos sinne YouTubeen, musta joka